Tervetuloa kuuntelemaan Leo Tolstoin vaikuttavaa kertomusta Kuolema. Tämä teos johdattaa meidät pohtimaan ihmisen elämän rajallisuutta, kuoleman väistämättömyyttä ja sitä, kuinka nämä teemat heijastuvat niin yksilön sisäiseen maailmaan kuin yhteiskunnan käsityksiin. Tolstoi tunnetaan syvällisistä, moraalisista ja filosofisista pohdinnoistaan, ja tässä kertomuksessa hän pureutuu juuri siihen kysymykseen, jota kukaan ei voi välttää, mitä merkitsee kuolla ja mitä merkitsee todella elää. Valmistaudu syvälliseen ja ajatuksia herättävään matkaan, joka haastaa jokaisen kuulijan pysähtymään elämän ydinkysymysten äärelle. Chapter 1. Ivan Jegorovich Shebekin yksityisessä virkahuoneessa suuressa oikeuspalatsissa, jossa paraika oli käsillä. Melvinskin juttu kohtasivat toinen toisensa heti istunnon jälkeen oikeuden jäsenet sekä yleinen syyttäjä. Syntyi keskustelu kuuluisasta Krasovskin asiasta. Fjodor Vasiljevich kiivastui ja koetti todistaa, ettei asia ollut tuomiovallan ratkaistavissa. Ivan Jegorovich väitti päinvastoin pysyen kiinni omassa mielipiteessään, mutta Piotr Ivanovich ei huolinut ottaa osaa koko väittelyyn, vaan selaili juuri ilmestynyttä sanomalehteä. Hyvät herrat, virkkoi hän yhtäkkiä, nyt on Ivan Iljits kuollut. Mitä sanotte? Lukekaa itse, sanoen Fjodor Vasiljevichille, ojentaen tälle vielä tuoreuttaan tuoksahtavan numeron. Mustan kehyksen sisässä seisoi painettuna, sydämellisellä murheella. Ilmoitan täten sukulaisille ja tuttaville, että rakastettu puolisoni, oikeuden jäsen Ivan Iljits Golovin vaipui kuolemanuneen 4. päivänä helmikuuta tänä 1882 vuonna. Ruumissaatto lähtee perjantaina kello 1 jälkeen puolenpäivän. Praskovia Fjodorovna Golovina. Ivan Iljits oli ollut koossa olevien herrojen virkatoveri, ja kaikki olivat hänestä pitäneet. Hän oli sairastanut jo muutamia viikkoja tautia, jota oli sanottu parantamattomaksi. Jo ennen oli ollut puhetta siitä, että siinä tapauksessa, että tämä mies kuolee, Aleksejev voipi tulla määrätyksi hänen paikalleen, Aleksejevin paikalle taas, joko Vinnikov tai Steibel, niin että kuullessaan Ivan Iljitsin nyt kuolleen, ajatteli jokainen läsnä olevista herroista ensimmäiseksi sitä, mikä merkity tällä kuolemalla saattoi olla itse oikeuden jäsenten tai heidän tuttavainsa paikanmuutoksiin ja virkailennyksiin. Nyt varmaankin saan Stabelin tai Vinnikovin paikan, ajatteli Fjodor Vasiljevich. Mulle on se toki aikoja luvattukin ja tekee se ylennys mulle 800 ruplaa lisätuloja paitsi kansliatöitä. Nyt täytyy pyytää lankomiehelle paikanmuutosta Kalugasta, ajatteli Piotr Ivanovich. Vaimoni on siitä suuresti ilahtuva. Nyt eivät enää saata sanoa, etten minä koskaan ole mitään tehnyt hänen sukulaistensa hyväksi. Niin minä ajattelinkin, ettei se mies enää nouse vuoteeltaan, sanoi Piotr Ivanovich äänensä. Sääli häntä. Mikäs häntä oikeastaan vaivasikaan? Eipä ne lääkärit sitä voineet päättää. Tai kyllähän ne sitä päätteli, mutta eri tavalla. Kun minä hänet viimeisen kerran näin, niin minusta näytti, että hän paranee. Mutta minulla ei ole tullut hänen luonaan käyntiä pääsiäisestä saakka, vaikka aina olen aikonut. Olikos hän kuinka varoissa? Taisi vaimolla olla jonkun vähän, mutta ei sitä paljon ole. Kyllä tästä täytyy sinne ajaa. Kauheen kaukana ne vain asuvat. Niin, teiltä. Teiltä pitäen on kaikki kaukana. Sinä, se et näy voivan anteeksi antaa, että minä asun joen takana, sanoi Shebekille hymyillen Piotr Ivanovich. Ja sitten alettiin puhua kaupungin välimatkojen etäisyyksistä, jonka jälkeen herrat taas läksivät istuntoon. Paitsi keskusteluita mahdollisista viranmuutoksista, jotka voivat aiheutua tästä kuolemasta, herätti itse kuolemantapaus. Kaikissa, jotka siitä kuulivat kuten tavallisesti, ilon tunteen siitä, että kuollut oli juuri hän enkä minä. Kasvaa, se mies poistui, mutta mun aikani ei vielä ole tullut, niin ajatteli tai tunsi jokainen sielussaan. Läheiset tuttavat taas, niin kutsutut Ivan Iljitsin ystävät, tulivat tämän ohessa väkinäisesti ajatelleeksi myös sitä, että nyt heidän oli pakko suorittaa nuo sangen ikävät säädyllisyyden vaatimukset, ajaa sielumessuun sekä sitten käydä valittamassa surua leskelle. Kaikista likeisimmät olivat Fjodor Vasiljevich ja Piotr Ivanovich. Piotr Ivanovich oli tutkinut oikeustiedettä yhdessä Ivan Iljitsin kanssa ja katsoi itsensä olevan melkein kiitollisuuden velassa vainajaa kohtaan, ilmoitettuaan päivällisen jälkeen vaimolleen Ivan Iljitsin kuolemasta sekä ajatuksensa lankoonsa mahdollisesta siirtämisestä heidän piirikuntaansa. Puki Piotr Ivanovich yllensä hännystäkin ja päivällislepoa nauttimatta läksi ajamaan suoraa päätä vainajan asunnolle. Ivan Iljitsin asunnon portilla seisoivat jo ennestään eräät vaunut ja 2 ajuria. Alhaalla etehisessä oli vaatenaulamon viereen seinään kiinnitetty hopeakuteinen, ruumis arkunkansi tupsuineen ja kultanauhoineen. 2 mustinpuettua naista oli juuri riisumassa turkkeja. Toinen oli Ivan Iljitsin sisar, tuttu, toinen oli tuntematon. Piotr Ivanovichin toveri Schwarz oli juuri tulossa yläkerroksesta, mutta
Ylimmäiseltä portaalta huomattuaan tulijan pysähtyi ja vilkutti. Hänelle silmää ikään kuin sanoen, tuhmasti se Ivan Iljič asiansa toimitti. Toisenlaisia miehiä me olemme sinun kanssasi. Schwarzin kasvot englantilaisine poskipartoineen sekä koko tuo laiha hännystakki. Kiedottu olento näyttivät, kuten aina, hienon juhlallisilta. Ja tämä juhlallisuus, joka aina oli sodassa Schwarzin leikillistä luontoa vastaan, tuntui tällä kertaa vielä purevammalta. Niin ainakin ajatteli Pjotr Ivanovits. Pjotr Ivanovits päästi naiset edellensä ja seurasi itse vitkaan heidän perässään portaille. Schwarz ei huolinut tulla alas, vaan jäi yläkerrokseen. Ja Pjotr Ivanovits älysi, miksi hän näin teki. Hän, silminnähtävästi, tahtoi neuvotella siitä, missä nykyään sopisi ruuvia pelata. Naiset menivät ylös portaita lesken puolelle, mutta Schwarz seisoi paksut huulet vakavasti yhteen puristettuina ja viittasi leikkivällä katseellaan sekä kulmakarvojensa liikkeellä Pjotr Ivanovitsia menemään oikealle, vainajan huoneeseen. Pjotr Ivanovits astui sisään, kuten tavallisesti tällaisissa tilaisuuksissa, neuvottomana siitä, mitä hänellä siellä on tekemistä. Yhden asian hän tiesi, nimittäin ettei tällaisissa tilaisuuksissa ole koskaan haitaksi ristinmerkin tekeminen. Sen suhteen, että tarvitsiko tämän ohessa myös kumarella, ei hän ollut kokonaan varma ja valitsi sen tähden keskitie. Joten hän siis huoneeseen astuttuaan alkoi tehdä ristinmerkkejä ja samalla hiukan kuin kumarella, mikäli kätten ja pään liikkeet sallivat, tarkasteli hän myös samalla huonetta, johon oli tullut. Kaksi nuorta miestä, jotka nähtävästi olivat vainajan veljenpoikia ja joista toinen oli gimnasisti, läksi ristinmerkkejä tehden ulos huoneesta. Vanha mummo seisoi liikkumattomana ja eräs nainen, jonka kulmakarvat olivat kummallisesti kohoksissa, puheli hänelle jotakin kuiskuttaen korvaan. Reippaan ja päättäväisen näköinen kirkon palvelija, jonka yllä oli lievetakki, luki jotakin ääneen, kasvoillansa sellainen ilme, joka ei siedä vastaväitöstä. Talouspalvelija Gerasim kulki varpaisillaan Pjotr Ivanovitsin editse ja ripotteli jotakin pitkin lattiaa. Tämän nähtyään tunsi Pjotr Ivanovits heti sieramissaan hienon ruumiinhajun. Viimeksi täällä käydessään oli Pjotr Ivanovits nähnyt mainitun talonpoikaspalvelijan herran huoneessa. Hän oli ollut hänen hoitajanansa, ja Ivan Iljič oli hänestä erikoisen paljon pitänyt. Pjotr Ivanovits jatkoi yhä ristinmerkintekoaan ja keveitä kumartelujaan keskisuuntaan. Arkun, kirkonpalvelijan ja nurkkapöydällä olevien pyhäinkuvien välillä. Vasta sitten, kun tämä käsin toimitettu ristimisliike alkoi tuntua liiaksi, pitkäveteiseltä, herkesi hän ja rupesi katselemaan kuollutta. Kuollut lepäsi, kuten kuolleet aina lepäävät, omituisen raskaasti, vainajain tapaan jähmettyneet. Jäsenet uponneina, arkun sisuksiin ja pää ikuiseen uneen vaipuneena tyynyä vasten. Niin kuin kuolleilla tavallisesti, niin oli tälläkin vahankeltaisena paistava otsa kaljuine sisäänpainuneen, ohimoineen ja terävästi törröttävä nenä, joka oli kuin litistynyt ylähuulta vasten. Hän oli paljon muuttunut ja laihtunut siitä asti, kuin Pjotr Ivanovits viimeksi hänet oli nähnyt, mutta kuten kaikilla kuolleilla, olivat hänen kasvonsa kauniimmat ja sisältörikkaammat kuin eläessä. Kasvoilla oli näet sellainen ilme, että se mikä oli tehtävä on nyt tehty ja tehty perusteellisesti. Sitä paitsi oli tässä ilmeessä vielä ikään kuin nuhde tai muistutus eläville. Tämä muistutus näytti tosin Pjotr Ivanovitsista sopimattomalta tai ainakin sellaiselta, mikä ei häntä koskenut. Hänestä alkoi tuntua vähän tukalalta ja sen tähden Pjotr Ivanovits vielä kerran kiireesti teki ristinmerkin. Ja kuten hänestä näytti, liian hätäisesti ja epäsäädyllisesti kääntyi poispäin sekä meni ovelle. Schwarz odotti häntä läpikulkuhuoneessa seisten sääret hajallaan hypistelle. Molemmilla käsillään silinterihattuaan selkänsä takana. Yksi ainoa silmäys Schwarzin leikilliseen, sileänpuhtoiseen ja hienostuneeseen olentoon sai Pjotr Ivanovitsin tointumaa. Hän ymmärsi, että Schwarz osasi asettua yläpuolelle tätä kaikkea antautumatta masentavain vaikutusten alaiseksi. Jo hänen pelkkä näkönsä sanoi, tämä satunnainen Ivan Iljičin sielumessu ei millään muotoa voi antaa kylliksi aihetta häiritsemään. Entistä järjestystä toisin sanoen, ettei mikään voi estää näilläkin iltoina kopahuttamasta korttipakkaa ja hajoittamasta. Sitä samaan aikaan, kun palvelija sytyttää 4 kokonaista kynttilää vainajan arkun ääreen. Ylipäänsä sanoen, ettei ole mitään perustusta otaksumiseen, jotta tämä välikohtaus voisi häiritä meitä viettämästä hauskaa iltaa ihan jo tänään. Hän sanoikin tämän kuiskaamalla ohikulkevan Pjotr Ivanovitsin korvaan, esittäen, että kokoonnuttaisiin yhteen Fjodor Vasiljevitsin luona. Mutta nähtävästi ei kohtalo ollut sallinut Pjotr Ivanovitsin pelata ruuvia vielä tänä iltana. Praskovja Fjodorovna, lyhyt ja ihrainen nainen, joka huolimatta kaikista hoikentamisyrityksistään hartioista alaspäin kuitenkin, oli kamalan lihava, ja joka nyt oli mustiin puettu ja päätään myöten harsokankaalla peitetty,
ja jonka kulmakarvat olivat yhtä. Kummallisesti koholle kiskotut kuin sen naisen, joka seisoi vastapäätä arkku astui näet nyt esiin sisäsuojistaan muiden naisten seurassa ja saatettuaan heidät vainajan ovelle, sanoi, sielumessu alkaa aivan heti, tehkää hyvin ja astukaa sisään. Schwartz vastasi tähän esitykseen epämääräisellä kumarruksella silminnähtävästi siihen suostumatta. Tai sitä luotaan torjumatta, mutta Praskovia Fjodorovna, joka samalla tunsi Pjotr Ivanovitsin, huokasi, astui ihan kiinni häneen, otti häntä kädestä ja sanoi, minä tiedän, että olitte Ivan Iljitsin tosiystävä, ja katsahti häneen odottaen häneltä sanojansa vastaavaa toimintaa. Pjotr Ivanovits ymmärsi, että samoin kuin hänen äsken oli täytynyt tehdä ristin merkki. Samoin hänen nytkin täytyy puristaa kättä huokaista ja sanoa, uskokaa minua, ja niin hän tekikin. Ja tehtyään sen, hän tunsi, että tulos oli se toivottu, nimittäin, että sekä hän että leski molemmat tunsivat itsensä liikutetuiksi. Mennäänpäs tonne vähän syrjään tässä odottaessa, mulla on teille puhuttavaa, sanoi leski. Ojentakaa minulle kätenne. Pjotr Ivanovits tarjosi kätensä ja he suuntasivat askeleensa sisähuoneisiin. Kulkien sivu Schwartzin, joka surullisesti iski silmää Pjotr Ivanovitsille. Voi sun ruuvin pelaajaa, mutta älä pane pahaksesi, jos otamme toisen osakkaan. Ja voi sitä pelata 5 vieraankin kanssa, kun erota halunnet, puhui hänen leikkivä katseensa. Pjotr Ivanovits huokasi vielä syvemmin ja surullisemmin, ja Praskovia Fjodorovna puristi kiitollisena hänen kättään. Astuttuaan sisään ruusunpunaisella kretongilla, verhottuun rouvan vieraskammioon, jossa paloi himmeä lamppu, istuutuivat he pöydän ääreen. Rouva pehmoiseen sohvaan, Pjotr Ivanovits taas matalalle vieterijakkaralle, joka pahasti painahti hänen istuutumisestaan. Praskovia Fjodorovna oli tosin aikonut varoittaa häntä tästä istuimesta sekä neuvoa toiseen, mutta hän huomasi, ettei tällainen varoittaminen oikein sopinut hänen asemassaan ja jätti siis sen tekemättä. Istahtaessaan tälle istuimelle muisti Pjotr Ivanovits, kuinka Ivan Iljits oli koristuttanut tätä vierashuonetta vieläpä. Neuvotellut juuri hänen kanssaan tästä samasta ruusunpunaisesta kretonkikankaasta, jossa oli viheriäisiä lehtiä. Pyrkiessään sohvaan istumaan ja kulkiessaan pöydän sivu koko vierashuone oli muutoinkin. Ahdettu täyteen huonekaluja ja pikkukapineita tartutti leski mustan päähaasonsa liepeen pöydän uurteeseen, ja kun Pjotr Ivanovits kohousi päästääkseen sitä irti, niin alkoi hänen istuinjakkaransa painonsa alta vapautuneena kovasti pompahdella ja töykkiä häntä. Leski kiiruhti itse irroittamaan harsoansa, ja Pjotr Ivanovits istuutui, jälleen pakoittain kapinoitsevan jakkaran painumaan allensa. Mutta leski ei saanutkaan harsoansa kokonaan irti, ja Pjotr Ivanovits hypähti jälleen ylös, ja taas nousi jakkarakapinaan, vieläpä pahasti raksahti. Kun tästä kaikesta vihdoin oli selviydytty, vetäsi leski puhtaan batistin nenälinan taskustaan ja rupesi itkemään. Pjotr Ivanovitsia taas kovasti tympäsi tämä harsojuttu ja taistelu vieterijakkaran kanssa, ja hän istui paikallaan otsan rypyssä. Tästä kiusallisesta asemasta teki lopun Sokolov Ivan Iljitsin pöytäpalvelua ilmoittaen, että se paikka hautausmaalla, jonka Praskovia Fjodorovna oli määrännyt, tulee maksamaan 200 ruplaa. Leski herkesi itkemästä ja luoden uhrin katseen Pjotr Ivanovitsiin sanoi ranskaksi, että hänen on sangen raskasta olla. Pjotr Ivanovits teki äänettömän liikkeen merkiksi, että hän uskoi asian olevan juuri niin kuin toinen vakuutti. Olkaa hyvä ja tupakoikaa, sanoi rouva jalomielisellä ja samalla masentuneella äänellä ja ryhtyi Sokolovin kanssa neuvottelemaan hautauspaikan hinnasta. Pjotr Ivanovits kuuli siinä tupakoidessaan, kuinka leski hyvin seikkaperäisesti tiedusteli maan eri hintoja ja määritteli sitä, mikä oli otettava. Sitä paitsi, ratkaistuaan hautausasian, ryhtyi hän toimenpiteisiin myös laulajain hankkimiseksi. Sokolov poistui. Niin kuin näette, mä oon aina vain itse työssä ja toimessa, selitti leski Pjotr Ivanovitsille. Siirtäen pöydällä olevat albumit toiselle laidalle, ja huomattuaan, että paperossin tuhka uhkasi pöytää, työnsi kursailematta tuhkakupin Pjotr Ivanovitsin eteen sekä virkahti, pitäisin. Teeskentelynä, jos sanoisin, että mukasurun tautta voi hoitaa käytännöllisiä asioita. Päinvastoin, jos mikään voi minua, en sano lohduttaa, vaan haihduttaa mielipahastani, niin on se huolenpito miesvainajastani. Hän vetäsi jälleen nenäliinansa esiin aivan kuin varustautuakseen itkemään, mutta sitten hän äkisti, ikään kuin hilliten itsensä, karisti haikeuden päähänsä ja rupesi puhumaan levollisesti. Minulla on totta puhuen teille asiaa. Pjotr Ivanovits kumarsi antamatta kuitenkaan perään jakkaran vietereille, jotka pyrkivät hänen allansa pompahtelemaan. Viimeisinä päivinä oli miehelläni kovat kärsimykset, niinkö tosiaan? Kysyi Pjotr Ivanovits. Ihan kauheat. Viimeiset ei ainoastaan minuutit, vaan tuntikaudet hän lakkaamatta huusi. 3 vuorokautta yhteen perään hän ääntään muuttamatta huusi. Se oli ihan sietämätöntä kuultavaa, enkä käsitä, kuinka minä sen kestin, sillä
3 oven läpi se huuto kuuluu. Voi hyvä isä, mitä minun täytyi kestää, ja oliko hän todella tajullaan? Kysyi Pjotr Ivanovich. Oli kyllä, sopersi leski ihan viime hetken asti. Hän hyvästeli meidät 4 tuntia ennen kuolemaansa ja käski sitten viedä Volodyan ulos. Ajatus kärsivästä miehestä, jonka kanssa oli ollut niin likeinen tuttava ja jonka muisti iloisesta koulupojasta saakka ja sitten oli nähnyt täysikäisenä kortinpelaajana, kauhistutti Pjotr Ivanovichia ja häntä iljetti sekä oma että tuon naisen teeskentely. Hän oli jälleen näkevinään tuon vahankeltaisen otsan, tuon huultavasten lytistyneen nenän ja häntä kauhistutti oma itsensä. 3 vuorokauden julmat kärsimykset ja sitten kuolema. Tämähän voi millä hetkellä tahansa tapahtua minullekin, ajatteli hän, hänestä tuntui silmänräpäyksen hetken hirveältä. Mut sitten heti, hän ei itsekään tiennyt miten, tuli hänelle avuksi arkipäiväinen ajatus, että tämähän olikin tapahtunut. Ivan Iljitsille, eikä hänelle, ja ettei tätä tarvitse tapahtua hänelle, ja ettei sitä hänelle toki voikaan tapahtua. Ja että, jos niin ajattelee, hän suotta antautuu synkkiin mielialoihin, jota ei pidä tehdä, ja josta hän oli varoituksen lukenut Schwarzin kasvoista. Näin harkittuaan omia mietteitään rauhoittui Pjotr Ivanovich ja rupesi mielenkiinnolla tiedustelemaan yksityiskohtia Ivan Iljitsin viime hetkiltä, aivan kuin kuolema olisi ollut semmoinen sattuma, joka oli ominaista ainoastaan Ivan Iljitsille, mutta ei laisinkaan kuulunut hänelle itselleen. Kaikenlaisten yksityiskohtaisten keskustelujen jälkeen vainajan kokemista ruumiillisista kärsimyksistä, jotka todella olivat olleet kauheat, ja joista Pjotr Ivanovich saa tietää ainoastaan sen kautta, että vainajan tuskat olivat vaikuttaneet Praskovia Fjodorovna hermoihin, näki leski vihdoinkin tarpeelliseksi siirtyä puhumaan asiastansa. Pjotr Ivanovich, kuinka tämä tuntuu raskaalta, niin kauhean raskaalta, ja hän rupesi jälleen itkemään. Pjotr Ivanovich huokasi ja odotti, milloin leski niistää nenänsä puhtaaksi. Kun tämä sitten oli niistänyt, sanoi toinen, otan osaa suruunne, ja leski rupesi jälleen puhelemaan ja sai lopulta lausutuksi sen, mikä nähtävästi olikin hänen pääasianaan, nimittäin kuinka tällaisessa miehen kuolemantapauksessa voisi saada rahoja kruunulta. Leski sovitti sanansa niin, ikään kuin olisi Pjotr Ivanovichilta kysynyt neuvoa eläkkeen suhteen, mutta tämä huomasi, että hän jo pienimpiin yksityisseikkoihin saakka tiesi senkin, mitä Pjotr Ivanovich ei tiennyt, nimittäin kaiken sen, mitä saattoi kiskoa kruunulta tämän kuolemantapauksen perusteella. Mutta hän tahtoi tietää, eikö jollakin keinoin voisi kiskoa vieläkin enemmän rahoja. Pjotr Ivanovich koetti keksiä sellaista keinoa, mutta kotvan mietittyään asiaa sekä säädyllisyydestä. Hiukan haukuskeltuaan hallitusta sen kitsaudesta, sanoi, että tuskinpa oli mahdollista saada enempää. Silloin leski huohti ja rupesi nähtävästi miettimään, millä keinoin päästä erilleen vieraastaan. Tämä ymmärsi yskän, sammutti paperossinsa, nousi ylös, puristi rouvan kättä ja läksi etehiseen. Ruokasalissa, jossa vielä käydä, naksutti seinäkello, josta isäntävainaja oli paljon pitänyt ostettuaan sen kerran. Jostain romukaupasta kohtasi Pjotr Ivanovich papin sekä muutamia tuttavia, jotka olivat saapuneet sielumessuun. Siellä näki hän myös entuudesta hänelle tutun kauniin neidin, Ivan Iljitsin tyttären. Hänkin oli kokonaan mustiin puettu ja hänen hoikka vartalonsa näytti nyt vielä hoikemmalta. Hän oli synkän, päättäväisen, melkeinpä vihaisen näköinen ja vastasi Pjotr Ivanovichiin kumarrukseen aivan kuin tämä olisi ollut jotenkin syyllinen hänen edessään. Tyttären takana seisoi yhtä loukkautuneen näköisenä Pjotr Ivanovichille tuttu. Rikas, nuori mies, tutkintotuomari, neidin sulhanen, kuten hänelle oli sanottu. Hän kumarsi tälle veltosti aikeessa mennä kuolleen huoneeseen, kun samalla portaiden alapäästä astui näkyviin nuori gimnasistipoika, joka oli tavattomasti Ivan Iljitsin näköinen. Se oli kun ilmetty Ivan Iljits pikkupoikana, siihen aikaan kun he Pjotr Ivanovichin kanssa kävivät koulua. Hänen silmänsä olivat itkettyneet ja näöltään sellaiset kuin on tavallisesti 13-14-vuotisilla paheellisilla pojilla. Huomattuaan Pjotr Ivanovichin alkoi poika häpeissään virnistellä. Pjotr Ivanovich nyökäytti hänelle päätään ja astui sisään kuolleen huoneeseen. Sielumessu alkoi kynttilöineen, huokauksineen, suitsutuksineen, kyyneleineen ja asiaankuuluvine itkuntillityksineen. Pjotr Ivanovich seisoi otsa rypyssä tuijottaen omiin jalkoihinsa. Hän ei kertaakaan katsahtanut ruumiiseen ja pysyi loppuun asti jäykkänä mieleltään sekä läksi ensimmäisenä pois. Etehisessä ei hän vielä ketään nähnyt, mutta Gerasim, tuo nuori talonpoika, kiiruhti hänen jälkeensä vainajan huoneesta hapuilla. Väkevillä käsillään läpi kaikki päällysvaatteet löytääkseen Pjotr Ivanovichin turkin sekä auttoi sen sitten hänen ylleen. Miltäs nyt tuntuu, veli Gerasim? Virkkoi Pjotr Ivanovich jotakin sanoakseen. Onko ikävä? Minkäpäs Jumalan tahdolle taitaa, kaikkihan tästä kerran sinne mennään, sanoi Gerasim, näyttäen valkoiset, täyteläiset talonpoikaishampaansa ja, kuten ihminen lisääntyneen, työn touhussa, työnsi sukkelasti oven auki, huusi ajajaa
istutti Piotr Ivanovitsin vaunuihin ja hypähti takaisin portaille ikään kuin miettiä, mitä vielä olisi tehtävää. Piotr Ivanovitsista tuntui hyvälle hengittää raitista ilmaa suitsutussavun, ruumiin tuoksun ja karboolihapon hajun jälkeen. Mihin käskette ajaa, kysyi ajuri. Eihän tuo ole myöhä. Poikkean tästä vielä Fjodor Vasiljevitsin luo, ja sinne Piotr Ivanovits ajoi ja tapasi todellakin toverinsa lopettelemassa yksistä Robertiaan, joten hänen oli vallan mukava saapua 5. Chapter 2. Ivan Iljitsin elämänkertomus on mitä yksinkertaisin ja tavallisin ja samalla mitä kamalin. Hän kuoli 45-vuotiaana ollessaan ylioikeuston jäsen. Hänen isänsä oli virkamies, joka eri hallintoaloilla ja osastoilla Pietarissa oli suorittanut sen virkauran, mikä viepi ihmiset siihen asemaan, ettei heitä, vaikkakin selvästi näkyy, etteivät kelpaa täyttämään minkäänlaista todellista velvollisuutta pitkällisen entisen palveluksensa nojalla kuitenkaan voida potkia pois, ja jotka sen tähden aina saavat keksittyjä tyhjäntoimittajavirkoja hyvillä palkoilla aina 6–10 000 ruplaan, joilla he sitten elelevät vanhuuden päiviin saakka. Sellainen oli salaneuvos Ilja Jefimovich Golovin, kaiken kaltaisten tarpeettomien laitosten tarpeeton jäsen. Hänellä oli 3 poikaa, ja Ivan Iljits oli niistä ikäjärjestyksessä toinen. Vanhin oli suorittanut samanlaisen loistouran kuin isäkin, vaikka vain toisella hallinnon alalla, ja lähestyy jo sitä virkaikää, jolloin tuo ansaitsematon palkankorotus saadaan. 3. poika oli onnenhylkiö. Eri aloilla palvellen oli hän joka paikassa turmellut asiansa ja palveli. Nyt rautatiellä, ja sekä isä että veljet ja varsinkaan heidän vaimonsa eivät halunneet tavata häntä, eivätkä ilman välttämättömintä pakkoa pitäneet velvollisuutenaan edes muistaa hänen olemassaoloaan. Sisar oli naimisissa paroni Grefin kanssa, joka oli samanlainen pietarilainen virkamies kuin hänen appensakin. Ivan Iljits oli Le Phénix de la Famille, niin kuin ranskaksi sanottiin. Hän ei ollut niin kylmäkiskoinen eikä täsmällinen kuin vanhin veli eikä niin kykenemätön kuin nuorin veli. Hän oli heidän keskiväliltään älykäs, vilkas, miellyttävä ja seurataitoinen mies. Hän oli saanut koulukasvatuksensa yhdessä nuorimman veljen kanssa oikeustiedetten alalla. Nuorin veli ei päässyt koulua läpi, vaan karkotettiin 5. luokalta. Ivan Iljits taas suoritti koulukurssinsa hyvin. Lakitieteissä hän jo silloin oli se, mikä hän oli sittemmin koko elämänsä ajan. Kyvykäs, hilpeän, hyvän tahtoinen, ihmisystävällinen mies, joka kuitenkin tunnollisesti täytti sen, minkä piti velvollisuutenaan, ja velvollisuutenaan hän taas piti kaikkea. Sitä, mitä muutkin korkeammassa asemassa olevat henkilöt sinä pitivät. Hän ei ollut mikään suosionetsiskelijä ei poikana eikä sitten täytenä miehenä, vaan hänessä oli nuoruudestaan saakka se ominaisuus, että hän, kuten kärpänen valoa kohti pyrki, korkeammassa asemassa olevien ihmisten piiriin, omisti itselleen heidän käytöstapojaan, heidän elämän katsomuksiaan ja rakenteli ystävällisiä suhteita heidän kanssaan. Kaikki lapsuuden ja nuoruuden huvitukset vierivät hänen ohitsensa tuntuvia jälkiä. Jättämättä hän saattoi kyllä antautua herkkätunteisuuden ja kunnianhimon valtaan. Ja lopuksi ylemmissä piireissä vapaamielisyydenkin valtaan, mutta kaikki pysähtyi määrättyihin rajoihin, jotka hänen vaistonsa hänelle varmasti osoitti. Kouluaikoinaan oli hän tullut tehneeksi tekoja, jotka hänestä ennen näyttivät sangen törkeiltä ja pakoittivat häntä inhoamaan omaa itseään sinä aikana, kuin hän ne teki, mutta perästäpäin huomattuaan, että samanlaisia tekoja olivat tehneet myös ylempänä seisovat henkilöt pitämättä niitä rumina. Hän ne täydellisesti unhoitti, jos kohta ei vieläkään pitänyt niitä kauniina, mutta ei vähäkään niitä hävennyt silloin, kun sattui ne muistamaan. Päästyään oikeuskoulusta 9. arvoluokan päästötodistuksella sekä saatuaan isältään rahat virkapuvun hankkimista varten, tilasi Ivan Iljits itselleen vaatteuston Charmerilta, pääkaupungin hienoimmalta räätäliltä, ripusti kellonvitjoihinsa pienen muistorahan päällekirjoituksella. Respis fainem, lausui juhlalliset jäähyväiset prinssille ja johtajalle, söi päivälliset toveeraineen Dononilla, jonka jälkeen hän sitten uusmuotisine kapsakkeineen liinavaatteilleen, pukuineen, parranajo ja toalettitarpeineen sekä kantoremmeineen, mitkä kaikki olivat tilatut ja ostetut parhaimmista makasiineista, matkusti sisämaahan, johon isä hänelle oli hankkinut virkamiehen paikan kuvernöörin kansliassa erityisiä toimenpiteitä varten. Maaseutukaupunkiin tultuaan loi Ivan Iljits heti itselleen yhtä keveän ja miellyttävän aseman kuin mikä hänellä oli ollut koulussakin. Hän hoiti toimensa,
yleni aste asteelta virassaan ja vietti samalla hupaista ja säädyllistä elämää. Toisinaan matkusti hän päällystönsä uskottuna ympäri lääniä esiintyen arvokkaasti, sekä ylempiensä että alempiensa seurassa ja täyttäen täsmällisesti, ja lahjomattomalla rehellisyydellä, mistä ei voinut olla ylpeilemättä. Hänelle uskotut tehtävät, jotka etupäässä koskivat lahkolaisasioita, huolimatta nuoresta iästään ja luontaisesta taipumuksestaan kevyen iloisuuteen, oli hän virka-asioissa erinomaisen maltillinen, virallinen, vieläpä ankarakin, kun sitä vastoin seuraelämän seikoissa. Hän usein oli leikillinen, sukkelapäinen, aina hyväntuulinen, kohtelias ja tuollainen bon enfant, niin kuin hänestä hänen esimiehensä ja tämän rouva sanoivat, joiden luona hän oli aivan kuin kotonaan. Oli hänellä täällä maaseutukaupungissa ollessaan myös suhteita eräseen naiseen, joka oli pikiintynyt tähän hiukan keikarimaiseen juristiin. Myös oli hän tuttu muutaman muotionpelijattar kanssa sekä otti osaa juominkeihin kaupunkiin saapuneiden sivusadjutanttien mukana. Ajelipa toisinaan toverien seurassa laitakaupunginkin kaduille illallisen jälkeen. Esimiehensä vaimoa saattoi hän totella yhtä paljon kuin itse esimiestäkin. Mutta kaikella tällä oli niin ylevä säädyllisyyden leima, ettei siitä mitenkään voinut käyttää. Rumia sanoha, vaan kaikki sopi tuohon ranskalaiseen lauspartiin il faut que je ne sais pas. Kaikki nimittäin tapahtui puhtain käsin, puhtaissa paidoissa, huulilla ranskankieliset sanat ja mikä pääasia. Mitä ylhäisimmässä seurapiirissä, joten siis nämä korkeammassa asemassa olevat ihmiset sen itse hyväksyivät. Näin palveli Ivan Iljits 5 vuotta, jonka jälkeen hänen virkatoimessaan tapahtui muutos. Ilmestyi nimittäin uusia oikeuslaitoksia, joihin tarvittiin uusia ihmisiä. Ja Ivan Iljitsistä tuli yksi näitä uusia henkilöitä. Hänelle tarjottiin tutkintotuomarin virka, ja hän otti sen vastaan, vaikka paikka olikin toisessa läänissä. Ja täytyy siis heittää kaikki sukeutuneet suhteet sikseen sekä taas rakentaa uudet uudessa paikassa. Vanhasta paikasta erotessa pitivät ystävät Ivan Iljitsille liikuttavat läksiäiskekkerit antoivat. Hänelle muistoksi hopeisen paperossikotelon, ja niin matkusti hän uuteen paikkaansa. Tutkintotuomarina Ivan Iljits oli samanlainen comme il faut, säädyllinen mies, joka osasi erottaa virkavelvollisuudet yksityiselämästä ja herätti yleistä kunnioitusta, kuten ennen virkamiehenä erityisiä toimia varten. Itse tutkintotuomarin toimi taas huvitti ja viehätti Ivan Iljitsiä paljon enemmän kuin entinen virkansa. Siinä entisessä virassa oli tosin ollut aika mukavaa, puettuna charmerilaiseen arkiunivormuun vapaasti käydä. Kekkelehtiä sivu vapisevien, vastaanottoa odottelevien anojain ja virkahenkilöiden, jotka häntä kadehtivat, työntyä suoraa päätä päällikön virkahuoneeseen sekä istahtaa hänen kanssaan teetä juomaan paperossi hampaissa. Mutta ihmisiä, jotka suorastaan riippuivat hänen mielivallastaan, oli sentään ollut liian vähän. Sellaisia olivat olleet vain kruunuvoudit ja lahkolaiset, silloin kun häntä oli lähetelty heidän luokseen viran puolesta. Mutta hänestä oli ollut hauska oppineesti, melkeinpä toverillisesti seurustella. Sellaisten hänestä riippuvaisten ihmisten kanssa hänestä oli ollut hauska antaa toisten tuntea, että kas hän, jonka vallassa on musertaa, seurustelee heidän kanssaan ihan kuin ystävä yksinkertaisesti. Sellaisia ihmisiä oli silloin ollut vähän, mutta nyt, ollessaan yleinen syyttäjä, tunsi Ivan Iljitso, että kaikki, ehdottomasti kaikki, tärkeimmätkin, itsetyytyväisimmätkin ihmiset, kaikki ovat hänen käsissään, ja että tarvitsee ainoastaan kirjoittaa määrätyt sanat asiapaperin laitaan, ja tuo tärkeä, itsetyytyväinen henkilö tuodaan oitis hänen luokseen joko syytettynä tai todistajana ja on, jollei hän nimittäin tahdo häntä pistää vankeuteen, nöyrästi seisova hänen edessään ja vastaava hänen kysymyksiinsä. Ivan Iljits ei milloinkaan väärinkäyttänyt tätä valtaansa, vaan koetti päinvastoin lieventää sen ilmaisumuotoja, mutta tunto tällaisen vallan omistamisesta ja mahdollisuus sitä lieventää tuottivat hänelle suurimman huvituksen ja viehätyksen hänen uudessa virassaan. Itse virassa, nimittäin tutkimuksia toimeenpantaessa, oppi Ivan Iljits hyvin pian erottamaan omasta itsestään kaikki asianhaarat, jotka eivät koskeneet virkaa, sekä pukemaan mitä monimutkaisimmatkin jutut sellaiseen muotoon, missä asia ainoastaan ulkonaisella tavalla saattoi heistua paperilla ilman, että hänen persoonallinen näkökantansa vähääkään siinä esiintyi ja mikä pääasia, jossa kaikki vaadittu muodollisuus tarkasti tuli noudatetuksi. Asia oli vielä uusi, ja hänpä oli yksi ensimmäisiä miehiä, jotka käytäntöä sovittivat vuoden 1864 asetukset. Siirtyessään tutkintotuomarin virkaan uuteen kaupunkiin, teki Ivan Iljits uusia tuttavuuksia, joutui uusiin suhteisiin, loi itselleen uuden aseman ja otti päällensä hiukan toisenlaisen ryhdin. Hän asettui soveliaan välimatkan päähän läänin hallitusherroista ja valitsi itsellensä mieleisensä piirin kaupungissa asuvien lakimiesten ja aatelisten joukosta, esiintyi hieman haukuskellen hallitusta, oli kohtuullisesti vapaamielinen ja sivistyneesti kansanvaltainen.
Tämän ohessa Ivan Iljitš, pikkuistakaan luopumatta entisestä sirosta ulkoasustaan tultuaan uuteen asemaan, lakkasi ajattamasta leukaansa ja antoi partansa kasvaa aivan niin kuin se halusi. Ivan Iljitšin elämä uudessa kaupungissa muodostui sangen mukavaksi, tuo kuvernööriä vastaan kapinoitseva. Seurapiiri oli ystävällistä ja suopeaa väkeä, palkka oli suuri ja elämän hauskuutta lisäsi. Korttipeli, jota Ivan Iljitškin nyt alkoi harjoittaa omaten kyvyn lyödä korttia iloisesti, pikaisesti, harkiten tekonsa sekä hyvin hienosti niin, että hän yleensä aina pysyi voiton puolella. Pari vuotta tässä uudessa virassa oltuaan kohtasi Ivan Iljitš tulevan vaimonsa. Praskovia Fjodorovna Michel oli kaikista viehättävin, älykkäin ja loistavin. Neitonen siinä piirissä, jonka keskuudessa Ivan Iljitš liikkui. Ensin joutui hän vain leikilliseen keveän suhteeseen tämän neidin kanssa pitäen, sitä vain tavallisena huvituksena ja virvoituksena virkavaivojensa lomassa. Ollessaan nuorena virkamiehenä erityisiä toimia varten oli Ivan Iljitš ylipäänsä ottanut osaa kaikkiin tanssiaisiin, mutta tultuaan tutkintotuomariksi nähtiin hänet enää vain poikkeustapauksessa tanssimassa. Hän otti nyt osan näihin huveihin vain sillä mielellä, että vaikka olikin uuden virkalaitoksen miehiä sekä kuului 5. arvoluokkaan, niin kas kyllä tässä, jos niin tarvittiin, tanssiakin osattiin ja ehkä vielä paremmin kuin joku muu. Niinpä hän vain joskus ihmeeksi iltojen lopussa tanssi Praskovia Fjodorovnankin kanssa ja voitti etupäässä näiden tanssien ajalla hänen sydämensä. Tyttö rakastui häneen. Ja vaikka Ivan Iljitšillä ei ollut selvästi määritelty aikomusta mennä naimisiin, niin hän, koska tyttö häneen kerran rakastui, teki itsellensä kysymyksen, miksikäs minä en tosiaankin saattaisi mennä naimisiin. Neiti Praskovia Fjodorovna oli hyvästä aatelisperheestä eikä ollut ulkomuodoltaankaan ruma ja olipa hänellä vähän omaisuuttakin. Tosin hän Ivan Iljitš mielestään olisi voinut tehdä loistavammankin naimakaupan kuin tämä, mutta kyllä tämäkin jo hänelle kelpasi. Hänellähän oli itsellä oma palkkansa ja tytöllä, toivoi hän, tulisi olemaan yhtä paljon. Sukulaisuussuhde oli sovelias ja neito, tuollainen suloinen, sievoinen, täysin säädyllinen naikkonen, mutta yhtä väärin kuin olisi sanoa, että Ivan Iljitš meni naimisiin sen tähden, että muka rakastui morsiammeensa tai löysi hänessä vastakaikua. Elämän katsomuksilleen yhtä väärin olisi sanoa, että hän nai siksi, että hänen seurapiiriinsä kuuluvat ihmiset hyväksyivät tämän naimaliiton. Ivan Iljitš meni naimisiin hiukan kumpaakin näkökantaa silmällä pitäen. Hän teki omalle itselleen mieliksi hankkiessaan sellaisen vaimon, ja samalla hän myös teki sen, mitä ylemmässä asemassa olevat ihmiset pitivät luonnollisena. Ja niin joutui Ivan Iljitš naimisiin. Itse naimisen suoritus ja avioelämän ensiaika aviollisine hyväilyineen, uusine huonekaluineen, uusine ruoka-astioineen, uusine liinavaatteineen, aina vaimon raskaaksi tulemiseen asti kävi sangen hyvin niin, että Ivan Iljitš jo alkoi arvella, ettei naiminen ainoastaan ole häiritsemättä sitä kevyen, suloisen, hauskan ja aina säädyllisen ja seurapiirin hyväksymän elämän luonnetta, jonka Ivan Iljitš katsoi ylipäänsä elämään kuuluvaksi, vaan vieläpä tekee elämänilon kaksinkertaiseksi. Mutta silloin vaimon raskauden tilan ensi kuukausista alkaen ilmaantui sellaista uutta odottamatonta epämieluista, painostavaa ja säädytöntä, jota ei mitenkään olisi voinut odottaa ja josta ei mitenkään voinut päästä erilleen. Vaimo alkoi nimittäin ilman pienintäkään aihetta, niin kuin Ivan Iljitšistä näytti, de gaite de coeur, kuten hän itselleen sanoi, rikkoa elämän suloa ja sopusointua. Hän oli mustasukkainen ilman mitään syytä, vaati häneltä keimailevaa huomiota itseään kohtaan. Etsi riitaa kaikesta sekä pani toimeen ikäviä ja raakoja kohtauksia. Ensi alussa Ivan Iljitš toivoi voivansa vapautua tästä tukalasta asemasta sillä samalla kevyellä ja säädyllisellä elämään suhtautumisellaan, joka aina ennen oli hänet auttanut pulasta, hän koetti. Olla välittämättä vaimonsa pahantuulisuudesta, vietti entiseen tapaansa hauskaa ja kevyttä elämää, kutsuskeli luokseen ystäviä korttia lyömään ja ajoi myös itse toisinaan klubiin tai tovereinsa luo. Mutta erään kerran alkoi vaimo kiihkeästi, raaoin sanoen häntä haukkua, ja jatkoi itsepäisesti tätä haukkumistaan joka kerran, jolloin mies ei täyttänyt hänen vaatimuksiaan silminnähtävästi lujasti päättäneenä, olla herkeämättä siihen asti, että toinen nöyrtyy, SO jää kotiin istumaan ja ikävöimään kuten hän itsekin. Silloin kauhistui vihdoinkin Ivan Iljitš. Hän ymmärsi, ettei avioelämä, ainakaan hänen vaimonsa kanssa, aina lisää elämän sopusuhtaisuutta, vaan päinvastoin sitä usein häiritsee, ja että siis on välttämätöntä varjella itsensä tästä häiriöstä. Ja Ivan Iljitš rupesi etsimään siihen keinoja. Koska virkatoimi oli ainoita Praskovia Fjodorovna piti pätevänä, niin alkoi Ivan Iljitš sen ja siitä aiheutuvien virkavelvollisuuksien avulla taistella vaimoansa vastaan koettaen siten saada aidatuksi itselleen oman riippumattoman mailinansa. Tämä
Tarve aidata itselleen oma maailmansa ulkopuolella perhettä kävi Ivan Iljitsille vielä pysyväisemmäksi. Sen jälkeen kun lapsi oli syntynyt ja sitä oli kaikenlaisilla epäonnistuneilla tavoilla koetettu ruokkia ja hoitaa ja äiti ja lapsi sairastuivat tauteihin milloin todellisiin milloin luuloteltuihin, joihin kaikkiin Ivan Iljitsin osanottoa vaadittiin, mutta joista hän ei voinut mitään ymmärtää. Sitä mukaan kun vaimo kävi yhä kärtyisemmäksi ja oikullisemmaksi, täytyi Ivan Iljitsinkin yhä enemmän oppia kantamaan elämänsä taakkaa ja hän alkoi nyt enemmän kiintyä virkatoimeensa sekä tuli kunnianhimoisemmaksi kuin oli ollut ennen. Sangen pian, ei enemmän kuin vuoden päästä naimisiin menon jälkeen, ymmärsi Ivan Iljits, että aviollinen elämä, joka toi jonkun verran mukavuuksia elämään, todellisuudessa on kovin monimutkainen ja raskas laitos, jota varten täyttääkseen siinä velvollisuutensa viettääkseen sopusuhtaista hienon maailman hyväksymää elämää, täytyy luoda määrätty suhde kuten virkaakin varten. Tällaisen suhteen avioelämäänsä varten loikin Ivan Iljits itselleen. Hän vaati perhe-elämältä ainoastaan niitä mukavuuksia, joita hänen vaimonsa hänelle emäntänä voi antaa ja jotka koskivat esimerkiksi päivällisen laittoa ja vuoteen tekoa sekä etupäässä sitä sopusointuisuutta ulkonaisissa muodoissa, minkä seuraelämän mielipide oli määrännyt. Kaikessa muussa etsi hän hilpeätä hauskuutusta ja jos sitä sattui löytämään, niin oli hyvin kiitollinen. Jos hän taas kohtasi vastustusta ja murinaa, niin hän heti poistui tuohon erotettuun omaan aitaamaansa työmaailmaan ja pakoitti itsensä siinä löytämään viehätystä. Ivan Iljitsiä pidettiin arvossa kuten kelpo virkamiestä ja 3 vuoden päästä tehtiin hänestä prokuraattorin apulainen. Uudet tärkeät velvollisuudet, mahdollisuus manata oikeuteen ja lähettää kenet tahansa rangaistusvankilaan, julkiset puheet ynnä menestys, mitä Ivan Iljitsillä toimessaan oli, kaikki tämä kiinnitti hänet yhä lujemmin virkaansa. Tuli lapsi. Vaimo kävi yhä äreämmäksi ja vihaisemmaksi, mutta Ivan Iljitsin rakentamat varustukset tekivät hänet miltei läpitunkemattomaksi näitä mielenpuuskauksia vastaan. 7 vuoden palveluksen jälkeen samassa kaupungissa siirrettiin Ivan Iljits prokuraattorin paikalle toiseen lääniin. He muuttivat sinne. Rahaa oli vähän, eikä vaimo miellyttänyt se paikka, jonne he muuttivat. Vaikka palkka olikin suurempi entistä, niin oli elämä täällä kalliimpaa, sitä paitsi kuoli. Heiltä 2 lasta, ja sen tähden kävi perhe-elämä Ivan Iljitsille vielä ikävämmäksi. Kaikissa sattuvissa vastoinkäymisissä uuteen asuntopaikkaan tultua, nuhteli vaimo alituisesti miestänsä. Useimmat keskustelun aiheet miehen ja vaimon välillä, varsinkin lasten kasvatus, veivät kysymyksiin, joiden muistona oli riitoja, ja joka hetki saattoivat nämä riidat leimahtaa ilmi. Jäljelle jäi ainoastaan semmoisia harvinaisia lemmen ajanjaksoja, joita aviopuolisoiden kesken voi löytyä, mutta jotka eivät kestäneet kauan. Ne olivat kuin pieniä saaria, joille he joksikin aikaa maihin nousivat, mutta joilta he sitten taas laskeutuivat salaisen vihan synkälle merelle toinen toistansa tuomitsemaan ja vieromaan. Tämä vierominen olisi voinut katkeroittaa Ivan Iljitsiä, jos hän sitä olisi pitänyt kovin vääränä, mutta nytpä. Hän jo tunnusti tällaisen aseman aivan luonnolliseksi, vieläpä piti sen perhetehtäviensä tarkoituksenakin. Hänen pääpyrintönään oli nyt asteittain vapautuminen näistä ikävyyksistä sekä antaminen niille vahingoittamattomuuden ja sopusuhtaisuuden leima, ja hän saavutti sen sillä, että vielä vähemmin seurusteli perheensä kanssa, mutta silloin kun oli pakotettu sitä tekemään, koetti tehdä asemansa huolettomaksi syrjäisten henkilöiden läsnäolon avulla. Pääasia siis oli se, että Ivan Iljitsillä oli virka. Kaikki hänen elämänsä harrastukset keskittyivät tähän virkamaailmaan, joka hänet kokonaan nieli kitaansa. Tunto omistamastansa vallasta, mahdollisuus saattaa turmioon kenet vain tahtoo, kuin myös ulkonainen arvo. Astuessa sisään oikeuspalatsiin tai kohdatessa alempian, menestys sekä ylempiensä että alempiensa edessä ja etupäässä, tuo taituruus asian johdossa, minkä tunsi omaavansa, kaikki tämä ilahdutti häntä, ja yhdessä toverien keskustelujen, päivällisten ynnä vistipelin kanssa täytti hänen elämänsä, niin että ylipäänsä sanoen, Ivan Iljitsin elämän juoksu jatkui niin kuin hän katsoi sen pitävänkin jatkua, nimittäin hauskasti ja säädyllisesti. Sitten eleskeli hän 7 vuotta eteenpäin. Vanhin tytär oli jo 16-ikäinen, sitten kuoli vielä 1 lapsi. Lisäksi ja jäljelle jäi gimnasistipoikainen eripuraisuuden esine. Ivan Iljits oli näet tahtonut panna hänet lakitieteelliseen oppilaitokseen, mutta Praskovja Fjodorovna toimitti pojan ihan hänen kiusallaan gimnaasiin. Tytär sai lukea kotona ja kehittyi hyvin, eikä poikakaan, joka koulua kävi, huonosti edistynyt. Chapter 3, niin riensi Ivan Iljitsin elämä 17 vuotta eteenpäin naimisiin menosta. Hän oli jo silloin arvokas prokuraattori, joka jo saattoi kieltäytyä erinäisistä määräyksistä odotellessaan mukavampaa paikkaa, kun ihan odottamatta tapahtui eräs ikävä seikka,
joka oli vähällä kokonaan rikkoa hänen elämänsä rauhan. Ivan Iljitš oli odotellut presidentin paikkaa yliopistokaupungissa, mutta eräs Goppe oli jotenkin livahtanut hänen edelleen ja vei häneltä paikan. Ivan Iljitš katkeroittui, päästi suustaan moitteita ja riitautui sekä hänen että läheisimmän päällystönsä kanssa. Siitä oli seurauksena se, että häntä kohtaan tultiin kylmäksi ja seuraavassa nimityksessä taas jätettiin huomioon ottamatta. Tämä tapahtui vuonna 1880. Se vuosi oli kaikista raskain kestettävä Ivan Iljitšin elämässä. Sinä vuonna kävi ilmi toiselta puolen, että palkka ei riitä elanto. Toiselta puolen, että kaikki hänet olivat unhoittaneet ja että se, mikä hänestä itsestä omaan persoonaan nähden näytti mitä suurimmalta, julmimmalta vääryydeltä, oli muista aivan tavallinen asia. Ei edes isä pitänyt velvollisuutenaan auttaa häntä. Hänestä tuntui, että kaikki olivat hänet hyljänneet pitäen hänen asemaansa 3500 ruplan palkalla ihan normaalina, vieläpä onnellisenakin. Hän yksin tiesi, että kokemalla sellaista vääryyttä, mitä hänelle oli tehty, kuulemalla iänkaiken vaimon pistopuheet, sekä tekemällä velkoja ja elämällä yli varojensa, hän yksin tiesi, että hänen asemansa oli kerrassaan epänormaali. Saman vuoden kesäksi otti hän, säästääkseen menojansa virkavapauden sekä matkusti vaimoineen maaseudulle Praskovia Fjodorovnan veljen luo, mutta siellä maalla ollessaan ilman virkaa tunsi Ivan Iljitš ensi kertaa elämässään ei ainoastaan ikävää, vaan myös sietämätöntä tuskaa ja tuli siihen päätökseen, että näin on mahdotonta elää ja että on välttämätöntä ryhtyä ratkaiseviin toimenpiteisiin. Viettäessään unetonta yötä, jona hän herkeämättä käveli edestakaisin terassilla, päätti hän matkustaa Pietariin järjestämään asioitansa sekä rangaistakseen niitä, jotka eivät olleet pitäneet hänestä lukua, siirtyä toiseen hallinto-osastoon. Toisena päivänä hän, huolimatta vaimonsa ja lankonsa kaikista kielloista, matkustikin Pietariin. Hän läksi tälle matkalle vain yhden asian tähden, pyytämään 5000 ruplan paikkaa. Hän ei enää tavoitellut mitään erikoista hallintopiiriä, suuntaa tai toimialaa. Hän tarvitsi vain paikkaa, 5000 paikkaa, olipa se sitten ylihallituksessa, pankkialalla, rautatiellä, keisaritar Marian laitoksissa tai vaikkapa tullissa, kunhan vain tuli tuo 5000, sillä välttämätöntä oli erota omasta virastostaan, jossa häntä ei ymmärretty arvossa pitää. Ja kas, ihmeellisen odottamaton menestys seurasikin Ivan Iljitšiä tällä matkalla. Kuskin asemalla astui I-luokan vaunuun tuttu F.S. Iljin ja ilmoitti Kurskin kuvernöörin juuri saaneen sähkösanoman, että ministeristössä on näinä päivinä tapahtuva se muutos, että Pjotr Ivanovitsin paikalle määrätään Ivan Semjonovits. Esitetyllä paikamuutoksella oli, paitsi merkitystään Venäjälle, erikoinen merkitys Ivan Iljitšiin nähden sen kautta, että se hänelle oli mitä suurimmassa määrässä otollinen. Pjotr Ivanovits oli nimittäin Sakari Ivanovitsin ystävä, joka Sakari Ivanovits taas oli Ivan Iljitšin hyvä toveri ja ystävä. Moskovaan päästyään sai Ivan Iljitš tietää, että vaihdos oli tosi, ja saavuttuaan Pietariin tapasi heti Sakari Ivanovitsin, jolta sai kuin saikin lupauksen varmasta paikasta ennen palvelemassaan oikeusministeristössä. Viikon perästä lennätti hän vaimolleen sähkösanoman, Sakari nimitetty Müllerin paikalle, ensi esittelyssä saan määräykseni. Mainitun henkilövaihdoksen johdosta sai siis Ivan Iljitš odottamattaan entisessä virastossaan sellaisen nimityksen, jossa hän kohosi pari astetta ylemmäksi tovereitaan, saaden 5000 palkan ynnä 3500 ruplaa muuttorahoiksi. Kaikki harmi entisiä vihamiehiään, sekä koko virastoa kohtaan oli unhoitettu. Ja Ivan Iljitš tunsi itsensä täysin onnelliseksi. Hän palasi maalle iloisempana ja tyytyväisempänä kuin oli pitkään aikaan ollut. Myös Praskovia Fjodorovna ilahtui, ja heidän välillään syntyi aselepo. Ivan Iljitš jutteli, kuinka kaikki hänelle Pietarissa olivat osoittaneet suosiota, kuinka kaikki hänen vihamiehensä nyt olivat nolattuina madelleet hänen jaloissaan, kuinka kaikki kadehtivat hänen asemaansa ja varsinkin, kuinka kaikki häntä kovasti rakastivat siellä Pietarissa. Praskovia Fjodorovna kuunteli hänen puheitaan ja oli uskovinaan kaiken eikä sanonut vastaan missään asiassa, vaan teki ainoastaan suunnitelmia uuteen elämänjärjestykseen siinä kaupungissa, jonne oli muutettava. Ja Ivan Iljitš näki ilokseen, että nämä suunnitelmat oli hänen omia suunnitelmia, että ne sopivat yhteen ja että hänen kompastunut elämänsä saapi jälleen takaisin pysyväisen, sille kuuluvan hauskan ja sovinnollisen luonteensa. Ivan Iljitš oli saapunut maalle vain lyhyeksi ajaksi. Syyskuun 10. päivänä oli hänen otettava vastaan virkansa, ja sitä paitsi tarvittiin aikaa asiaan järjestämiseen uudessa paikassa, kaikkien kapineiden kuljettamiseen maaseudulta, lisään ostamiseen ja monen muun seikan määräämiseen, sanalla sanoen kaiken järjestämiseen sillä tavalla kuin oli päätetty hänen aivoissansa, ja kuin oli melkein myös Praskovia Fjodorovnan sielussa päätetty. Ja nyt, kun
Kaikki oli mennyt näin mukavasti ja kun he pyrinnöissään olivat yhtä mieltä vaimon kanssa ja sitä paitsi olivat ennen vain vähän eläneet yhdessä, nyt he niin suloisesti sopivat yhteen, etteipä sellaista sopua ollut heidän välillään vallinnut edes avioliiton ensi vuosina. Ivan Iljitš oli ensin aikeissa kuljetuttaa perheensä heti mukanaan, mutta hartaat pyynnöt sisaren ja langon puolelta, joista yhtäkkiä oli tullut erinomaisen sukulaisrakkaita Ivan Iljitšiä ja hänen perhettään kohtaan, saivat aikaan sen, että Ivan Iljitš matkusti pois yksikseen. Hilpeä mieliala, jonka oli aiheuttanut onnenpotkaus ja jota vielä oli lisännyt sopu vaimon kanssa, ei luopunut hänestä koko ajalla. Löytyi herttainen huoneusto, juuri sellainen, jollaista mies vaimoineen oli haaveillut. Tilavat, korkeat, vanhaan tyyliin rakennetut vastaanottohuoneet. Mukava, suuremmoinen työhuone. Rouvan ja tyttären kammiot, lukukamari pojalle, kaikki kuin vartavasten heille tehty. Ivan Iljitš ryhtyi itse sisustukseen, valitsi seinäpaperit ja verhot, osteli huonekaluja varsinkin vanhan tyylisiä, joita hän piti erikoisesti sopivina, ja kaikki kasvoi kasvamistaan juuri sitä ihannetta kohti, jonka hän oli itselleen asettanut. Kun hän oli saanut kaiken puoliväliin järjestetyksi, huomasi hän, että tulokset ihan voittavat hänen odotuksensa. Hän näki, että kaikki valmiiksi tultuaan on saapa ihmeen aistikkaan hienon ja ylevän leiman. Unelmoiden kuvitteli hän itselleen, miltä heidän salinsa on näyttävä valmiina. Silmäillessään vielä keskitekoista vierashuonetta oli hän jo näkevinään tulipesän, pesävarjostimen, korukaluhyllyn, nuot hajalleen heitetyt sirot tuolit, nuot lautaset, maljat, pronssikapineet pitkin seinämiä, kaikki jo paikoilleen pantuina. Häntä ilahdutti ajatus, kuinka hän on hämmästyttävä passaa ja pikku Liisaa, jolla myös on aistinsa näiden asiain suhteen. He eivät vähääkään odota saavansa nähdä tällaista. Hänen onnistui varsinkin löytää ja ostaa halvalla vanhoja kapineita, jotka loivat sisustuksiin erikoisen hienon kokonaisvaikutuksen. Kirjeessään omaisilleen hän tahallaan esitteli kaikki huonommaksi kuin todellisuudessa hämmästyttääkseen heitä. Kaikki tämä kiinnitti ja innosti niin hänen mielensä, ettei uusi virkakaan, kuten hän oli odottanut, häntä siinä määrässä mukansa temmannut. Istunnoissa oli hänellä toisinaan hajamielisyyden hetkiä. Hän saattoi mietiskellä esimerkiksi, millaiset reunukset on hankittava ikkunaverhoihin, suoratko vai poimyiset. Hän oli niin kiintynyt puuhiinsa, että usein itse touhusi hikipäissään sijoitelle huonekaluja, vieläpä itse ripusteli ja sovitteli uutimia ikkunoihin. Kerran kiipesi hän tikapuille näyttääkseen ymmärtämättömälle verhoilijalle, kuinka hän tahtoo oviverhot pantaviksi, astahti harhaan. Rymähti alas, mutta olen vankka ja vikkelä mies, sai käsillään kiinni ja satutti ainoastaan kylkensä ovenpielen haarukkaan. Loukkautumaa vähän pakotti, mutta pian se taas parani. Ivan Iljitš tunsi itsensä koko puuhausajan omituisen iloiseksi ja terveeksi. Hän kirjoitti omaisilleen, minusta tuntuu kuin olisin tullut 15 vuotta nuoremmaksi. Hän oli luullut saavansa sisustukset kuntoon syyskuun kuluessa, vaan työ venyi puoliväliin lokakuuta. Mutta kaunista siitä tulikin, sitä ei sanonut ainoastaan hän, vaan kaikki, jotka sen näkivät. Tosin ei tässä ollut kummempaa katsottavaa kuin mitä tavallisesti on kaikilla ei kovin rikkailla ihmisillä, vaan sellaisilla, jotka tahtovat rikkaita jäljitellä ja ainoastaan sen vuoksi ovat toinen toistensa kaltaisia silkkipäällyksiä. Mustaa puuta, kukkia, mattoja, tumman välkähteleviä pronssikaluja, sanalla sanoen kaikkea sitä, mitä kaikki määrättyyn luokkaan kuuluvat ihmiset käyttävät ollaksensa toisten määrättyyn luokkaan kuuluvien ihmisten kaltaisia. Ivan Iljitšinkin huoneet olivat niin muodinmukaiset, ettei edes huomio niihin kääntynyt, mutta hänestä itsestään ne näyttivät aivan erikoisilta. Kun hän sitten oli vastaanottanut omaisensa rautatieasemalla, kuljettanut heidät valaistuun valmiiseen asuntoon ja valkoiseen kaulaliinaan puettu lakeija oli aukaissut oven kukkasilla koristettuun etehiseen sekä kun he sitten astuivat sisään vierashuoneeseen ja kabinettiin päästelle mielihyvän huudahduksia, niin tunsi isäntä Ivan Iljitš itsensä erinomaisen tyytyväiseksi, juoksutti heitä ympäri joka paikkaan, imien sisäänsä heidän ylistelyitään ja loistaen mielihyvästä. Kun Praskovja Fjodorovna sitten, heidän istuessaan iltateen ääressä, tiedusti häneltä, kuinka hän oikeastaan oli pudonnut tikapuilta, niin hän vain naurahti ja näytti liikkeillä, mitenkä hän oli lentänyt ja säikäyttänyt verhoilijan. Mitäpäs moinen keikaus vanhalle voimistelijalle. Joku muu olisi voinut siinä itsensä tappaa, mutta minuun vain hiukkasen kolahti. Käyhän tuo vieläkin vähän kipeä kun koskee, mutta kyllä se pian paranee. Eikä siinä näy muuta kuin mustelma, ja niin alkoivat he elää uudessa rakennuksessaan, josta, kuten aina silloin kun pulskasti tullaan toimeen, ei puuttunut muuta kuin yksi huone lisää. Ja uusi palkkakin riitti mainiosti niin, ettei siitäkään tuntunut puuttuvan kuin mitätön summa 500 ruplaa. Varsinkin ensi aika oli onnellista, kun ei kaikki vielä ollut loppuun järjestetty. Oli siis vielä niin kuin kaikenlaista niin kuin
puuhattavaa, ostettavaa, tilattavaa ja paikoilleen sovitettavaa. Vaikka sattuikin jonkun verran erimielisyyksiä miehen ja vaimon välillä, niin molemmat sentään olivat niin tyytyväiset, ja siksi paljon oli puuhaa, että kaikki päättyi ilman suurempia riitoja. Sitten kun ei enää ollut mitään järjestettävää, tuntui tosin hiukan ikävältä, ikään kuin jotakin puuttuisi. Mutta siinäpä sitten tulla tupsahti uusia tuttavuuksia ja tottumuksia, ja elämä täydentyi. Vietettyään aamupäivän oikeuspalatsilla palasi Ivan Iljits tavallisesti kotiinsa päivälliseksi. Ja hänen mielialansa oli ensiaikoina hyvä, vaikka vähän kärsikin juuri asumuksen tautta. Häntä kiusasi jokainen tahra pöytäliinalla, silkkipäälyksissä tai risautunut rihma akuttimissa. Hän oli pannut siksi paljon vaivaa järjestämiseen, että kaikenlainen hävitys koski hänen mielensä kipeästi. Mutta ylipäänsä solui Ivan Iljitsin elämä niin kuin sen hänen uskonsa. Mukaan oli määräkin solua, kevyesti, hauskasti ja säädyllisesti. Hän nousi kello 9, joi kahvinsa, luki sanomalehden, puki sitten yllensä univormun ja ajoi virastoon. Siellä oli hänellä aina vastassa nuot, jo valmiiksi muokatut länget, jotka olivat niin tutut, että hän kerralla niihin osui. Anojia, kanslia-asioita, istunnoita sekä julkisia että valmistavia. Kaikesta tästä täytyy osata seulua pois kaikki se ummehtunut aines, mikä aina uhkaa rikkoa virka-asiain säännöllistä juoksua, ei saa sallia ihmistä kanssa mitään suhteita paitsi virkaan kuuluvia, ja aiheen suhteisiin täytyy olla ainoastaan virallisen ja itse suhteiden pelkästään virallisia. Tulee nyt esimerkiksi joku henkilö ja haluaa saada tietää jotakin. Ivan Iljitsillä ei tietysti yksityisen miehen tavoin voi olla mitään suhteita sellaiseen ihmiseen, mutta annappas, että tällä henkilöllä on asiaa oikeuston jäsenelle, sellaista asiaa, jonka voi ilmaista virallisella paperilla ja juhlallisella otsakkeella, niin tällaisten suhteiden rajojen sisässä tekee Ivan Iljits kaiken, ehdottomasti kaiken voitavansa sekä noudattaa tämän ohessa ihmisystävällisiä seuratapoja, SO-kohteliaisuutta, niin pian kuin tämä virallinen suhde lakkaa myös kaikki muu. Tämän kyvyn erottaa virallinen puoli todellisesta elämästä omisti Ivan Iljits korkeimmassa määrässä sekä sai sen pitkällisen käytännön ja taidon avulla kehitetyksi. Aina sille asteelle, että hän väliin, kuten ammattitaiteilija suvaitsi ikään kuin leikillä sekoittaa toisiinsa inhimilliset ja viralliset suhteet. Hän salli sen itselleen sen tähden, että tunsi itsessään alati voiman milloin vain vaati jälleen eristämään virallisuuden ja syrjäyttämään inhimilliset vaatimukset. Tämä asia ei käynyt häneltä ainoastaan kepeästi, hauskasti ja säädyllisesti, vaan vieläpä varsin taiteellisesti. Lomahetkinä hän poltteli tupakkaa, joi teetä, keskusteli hiukan politiikasta, hiukan yleisistä asioista, hiukan korteista ja kaikista niin virkanimityksistä. Väsyneenä, mutta tunteella taiteilijan, joka huolellisesti on suorittanut osansa, soittaessaan yhtä ensimmäisistä viuluista orkesterissa, palasi hän sitten kotiin. Sieltä oli sillä välin äiti tyttärineen lähtenyt jonnekin kaupungille, tahi oli heillä joku vieraana. Poika oli tavallisesti koulussa, tahi luki läksyjään valmistajain johdolla, opiskellen sanallisesti kaikkea sitä, mitä gimnaasissa opetetaan. Kaikki oli hyvin. Päivällisen jälkeen, jollei ollut vieraita, lueskeli Ivan Iljits toisinaan kirjaa, josta oli paljon puhuttu, ja illan tullen istutui työhönsä. SO lueskeli papereita, tutkiskeli lakipykäliä, vertoi todistajain lausumia ja punnitsi niitä lain alla. Tämä työ ei hänestä tuntunut ikävältä, jos ei erin hauskaltakaan. Ikävän tullessa saattoi ruveta pelaamaan ruuvia, vaan jos ei sattunut siihen tilaisuutta, niin oli tämä kuitenkin parempaa kuin istuminen yksikseen taikka vaimonsa kanssa. Ivan Iljitsin mielihuveja taas olivat pienoiset päivälliset, joihin hän kutsui hienon maailman huomatuimpia naisia ja miehiä, ja joissa ajanvietto koetettiin saada samanlaiseksi kuin tällaisten ihmisten tavallinen ajanvietto, aivan niin kuin hänen vierashuoneensakin, oli jäljitetty muiden malliksi kelpaavien vierashuoneiden mukaan. Erään kerran oli heillä myös tanssi-iltama. Ivan Iljitsistäkin oli hauskaa, ja kaikki oli hyvin, vaikka nousikin suuri riita vaimon kanssa leivoksista ja konvehteista. Praskovia Fjodorovnalla näet oli oma suunnitelmansa. Ivan Iljits taas vaati jyrkästi, että kaikki makeiset otettaisiin kalliilta kondiittorilta, ja tilasikin ominpäin tältä ison määrän leivoksia, ja riita nousi siitä, että leivokset jäivät syömättä, vaikka kondiittorin lasku teki 45 ruplaa. Se oli kova ja ikävä riita, niin että Praskovia Fjodorovna tiuskasi miehelleen voisuasen pöllöpää, jonka johdosta toinen, päähänsä tarttuen, tuli sydännyksissään maininneeksi jotakin avioerosta. Mutta itse iltama oli kuitenkin hilpeä. Vieraina oli parhainta seuraa, ja Ivan Iljits tanssi ruhtinatar Trufonovan kanssa, sen naisen sisaren kanssa, joka oli tunnettu Haihduta huoleni -nimisen yhdistyksen perustajana. Virkamiehen ilot, ne olivat itserakkauden iloja, seuraelämän ilot,
taas olivat turhamaisuuden iloja, mutta Ivan Iljitsin todellisina iloina olivat ruuvipelin ilot. Hänen täytyi tunnustaa, että kaikkien surullisintenkin elämänilmiöiden jälkeen ei ollut maailmassa ihanampaa, kirkkaampaa iloa kuin istahtaminen hyvien toverien ja räyhäämättömien pelaajien kerran ruuvipöytään, mutta välttämättä 4 miehen. Sillä jos on 5, niin tuntuu ikävältä erota seurasta, vaikka on olevinaankin mielissään ja oli virkistävää oikein. Hengessä ja totuudessa antaa korttien lentää, sekä sitten haukata illallista ja juoda lasillinen hyvää viiniä. Jos sitten lisäksi oli sattunut hiukan voittamaan, hiukan vain, sillä suuret summat olivat ikäviä, niin maistuipa uni ruuvipelin jälkeen kovin suloiselta ja hyvällä tuulella meni Ivan Iljits silloin maata. Niin he elelivät. Seurapiiri oli heillä mitä parhain, huomattuja henkilöitä ajeli heidän luonaan, eikä nuoria herroja puuttunut heidän talostaan. Katsannossaan tuttavapiirinsä suhteen olivat mies, vaimo ja tytär täydellisesti yksimieliset niin, että he, vaikkeivät olleetkaan siitä keskenään sopineet, aivan samalla tapaa työnsivät luotaan kaikki. Eri piireihin kuuluvat ystävät ja sukulaiset, kaikenlaiset likanaamat, jotka sopimattoman imelästi tulla tuiskahtivat heidän vierashuoneeseensa, jonka seiniä koristivat japanilaiset maljakot. Tällaiset pyhittämättömät ystävät saatiin pian lakkaamaan juoksustaan ja Golovinien seurapiiri pysyi kuin pysyikin puhtaana. Nuoret keikarit hakkailivat Liisa neitiä ja yksi heistä Petristchev, Dmitri Ivanovich Petristchevin poika ja hänen omaisuutensa ainoa perillinen, nuori lakimies, alkoi siinä määrässä pitää tyttöä kuumana, että Ivan Iljitsinkin jo täytyi asiasta kuiskutella Praskovia Fjodorovnalle, että eikö olisi syytä toimittaa nuoret ajelemaan 2 kesken troikalla tai hommata seuranäytelmä. Niin heillä elettiin ja kaikki meni tasasta kulkuaan ja kaikki tuntui sangen hyvältä. Chapter 4. Kaikki olivat terveinä. Ei, näet saattanut sanoa sairaudeksi sitä, että Ivan Iljits toisinaan puhui, että hänellä on kummallinen maku suussa ja jotakin pahalle tuntuvaa vatsan vasemmalla puolella. Mutta tapahtui, että tämä pahan tuntu alkoi lisääntyä ja muuttua, jollei vielä kivuksi. Niin ainakin alituiseksi vaivaksi kyljessä, josta taas johtui mielialan katkeruus. Tämä mielialan katkeruus, joka kasvamistaan kasvoi, alkoi nyt turmella sitä elämänkevyttä ja sopusuhtaista hauskuutta, joka jo oli ollut vakaantumaisillaan Golovinien perheessä. Mies alkoi nyt yhä useammin riidellä vaimonsa kanssa ja pian hävisi keveys ja hauskuus ja vaivoin säilyi yksin säädyllisyys jäljellä. Kotoiset kohtaukset rupesivat jälleen tihenemään. Ainoina lepopaikkoina olivat enää taas nuot Lemmen saarelmat, mutta niitäkin oli vähän eikä niihinkään enää voinut turvautua ilman räjähdyksen vaaraa. Praskovia Fjodorovna ei nyt aiheettomasti saattanut sanoa, että hänen miehellään oli synkkä luonto. Omituisella liioittelemistavallaan kertoi hän ihmisille, että tuo kauhea luonto oli kaiken iän ollut samanlainen ja että tarvitaan hänen hyvyytensä kestääkseen sellaista 20 vuotta. Totuus oli siinä, että riidat nyt alkoivat miehen puolelta. Hänen riitaisuutensa alkoi aina juuri ennen päivällistä ja usein nimenomaan silloin, kun liemi lautanen oli asetettu hänen eteensä ja hänen oli rupeaminen syömään. Milloin hän muistutti, että joku ruoka-astia on pilattu, milloin että ruoka ei ole kunnollista, milloin sitä, että poika nojasi kyynäspäillään pöytään tai että tyttären tukka oli hassusti laitettu. Ja kaikesta hän syytti Praskovia Fjodorovnaa. Alussa väitteli Praskovia Fjodorovna vastaan torjuen syytökset rumilla sanoilla, mutta kun pari kertaa päivällisen alussa oli tämän johdosta joutunut ihan raivoonsa, niin hän ymmärsi, että tämä oli sairaloisuutta, jonka hänen miehessään aiheutti ravinnon sisäänottaminen, ja tyynsi itsensä niin, ettei enää väitellyt vastaan, vaan ainoastaan kiirehti syömistä. Tämän nöyrtymisensä luki Praskovia Fjodorovna itselleen suureksi ansioksi. Huomattuaan, että hänen miehellään muka oli kauhea luonto ja että tämä muka teki hänen elämänsä onnettomaksi, alkoi hän surkutella omaa itseään, ja kuta enemmän hän surkutteli itseään, sitä enemmän hän vihasi miestään. Hän rupesi jo toivomaan, että hän kuolisi, mutta ei sentään sydämensä pohjasta voinut sitä tehdä sen tähden, että silloin jäisi ilman palkkarahoja. Ja tämä ärsytti häntä yhä enemmän miestään vastaan. Hän piti itseään kauhean onnettomana juuri sen tautta, ettei miehen kuolemakaan voinut häntä pelastaa, ja vaikka koetti salata katkeruutensa, niin tämä peitetty harmi yhä vain kartutti hänen mielensä kiukkua. Kerran oli heillä taas ollut tommonen kotoinen kahakka, jossa Ivan Iljits oli esiintynyt kovin itsekkäänä. Kun sovinto perästäpäin seurasi ja mies selitti, että hänen mielenkatkeruutensa johtui jonkunlaista sairauden kiihotuksesta, niin arveli vaimo, että jos hän on kipeä, niin täytyy ruveta itseään parantamaan, sekä vaati häntä menemään jonkun kuuluisan lääkärin luo. Mies menikin. Kaikki kävi juuri niin kuin hän edeltäpäin hyvin tiesi. Hänet vastaanotettiin sillä tohtorimaisella arvokkaisuudella,
jonka leima oli hänelle tuttu omasta virasta oikeuspalatsissa. Hän ymmärsi hengessään kaikki nuot rinnan koputukset, jotka vaativat edeltäpäin määrätyitä ja nähtävästi tarpeettomia vastauksia, sekä tuon merkitsevän ryhdin, joka pakotti alistumaan tohtorin tahdon alle, tohtorin, joka muka kaikki asiat tuntee ja ymmärtää ja osaa kenet tahansa parantaa käyttäen aina samoja temppuja. Kaikki tapahtui juuri kuin siellä oikeuslaitoksella, saman ryhdin kuin hän siellä oli ottanut päällensä syytteenalaisten edessä. Aivan saman ryhdin otti myös kuuluisa lääkäri hänen edessään. Lääkäri puhui se ja se seikka osoittaa, että teillä on sisäelimissä sitä ja sitä. Mutta jos ei, tämä käy ilmi niistä tai niistä tuntomerkeistä, niin teissä täytyy otaksua olevan sitä ja sitä. Jos taas otaksutaan sitä ja sitä, niin silloin JMS. Ivan Iljitsille oli tärkeä ainoastaan yksi kysymys, onko hänen tilansa vaarallinen vai ei. Mutta tästä asiaan kuulumattomasta kysymyksestä ei tohtori ollut tietääkseenkään. Tohtorin näkökannalta oli moinen kysymys joutava ja arvoton. Asiaan kuului vain otaksumien punnitseminen. Oliko tässä kysymyksessä munuaistauti vai kroonillinen katarri vai umpisuolentulehdusko? Ei siis ollut kysymystä Ivan Iljitsin elämästä, oli vain kiista munuaisista ja umpisuolesta. Ja tämän kiistan ratkaisi tohtori Ivan Iljitsin silmien edessä loistavalla tavalla umpisuolen eduksi tehden kuitenkin sen verukkeen, että virtsan tutkiminen voipi antaa uusia todisteita ja että silloin on asia lopullisesti selviävä. Kaikki tämä oli täsmälleen samaa, mitä Ivan Iljits itse tuhansia kertoja oli tehnyt syytteenalaistensa suhteen yhtä loistavalla tempulla. Ja yhtä loistavasti teki tohtori loppulausuntonsa juhlallisesti, vieläpä iloisesti katsahtaen silmälasiensa ylitse potilaaseen. Lääkärin lausunnosta teki Ivan Iljits sen johtopäätöksen, että asiat ovat huonosti, vaan että hänelle, tohtorille ja kenties kaikille muillekin se on yhdentekevää. Ja tämä huomio hätkäytti häntä sairaaloisesti, herättäen hänessä suurta sääliä omaa itseään kohtaan, sekä katkeraa vihaa tohtoria kohtaan, joka oli välinpitämätön niin tärkeästä kysymyksestä, mutta hän ei huolinut väittää mitään vastaan, vaan nousi ylös, pani rahat pöytään ja sanoi, huohtaen, me sairaat taidamme useinkin tehdä teille sopimattomia kysymyksiä. Minä haluaisin tietää, onko tauti, niin sanoakseni, vaarallinen vai ei. Tohtori katsahti häneen ankarasti yhdellä silmällä läpi silmälasien ikään kuin haluten sanoa, syytetty, jolle te pysy teille. Määrättyjen kysymysten rajojen sisässä, niin olen pakotettu ryhtymään toimenpiteisiin teidän poistamiseksenne istuntosalista. Minä mainitsin teille jo sen, mitä pidin tarpeellisena ja mukavana, lausui lääkäri, lopun on näyttävä virtsan tutkimus. Ja tohtori kumarsi hyvästiksi. Ivan Iljits astui hitaasti ulos talosta, istuutui alakuloisena rekeen ja käski ajaa kotiinsa. Koko matkan hän lakkaamatta muisteli kaikkea, mitä tohtori oli puhunut, koettaen kääntää noita sotkuisia, epäselviä, oppineita sanoja yksinkertaiseen kieleen sekä lukea niistä vastauksen kysymykseensä. Ovatko asiani jo aivan huonosti vai eikö vielä ole mitään hätää? Ja hänestä näytti, että lääkärin koko puheen sisällys oli se, että hänen laitansa on aivan huonosti. Ajaessaan pitkin katuja tuntui kaikki Ivan Iljitsistä surulliselta. Ajurit, talot, kadulla kulkevat ihmiset, kauppapuodit, kaikissa niissä tuntui nyt olevan surun leima. Ja tuo mykkä, kalvava kipu, joka ei silmänräpäykseksikään hellittänyt, tuntui nyt lääkärin sekavia puheita muistellessa saavan toisenlaisen, paljon vakavamman merkityksen. Oudoin, raskain tunteen kuunteli nyt Ivan Iljits sen jäydäntää sisässään. Päästyään kotiinsa, alkoi hän kertoa vaimolleen, mitä oli saanut tilastaan tietää. Vaimo kuunteli, mutta kesken kertomusta astui tytär hattupäässä huoneeseen lähteäkseen äitinsä kera ulos kaupungille. Hän istahti väkinäisesti kuuntelemaan tätä surkeutta, vaan ei malttanut kauvaa, eikä äitikään jaksanut kuulla loppuun asti. No, sepä nyt lysti, että siellä kävit, sanoi vaimo, katsohan nyt, että rupeat nauttimaan säännöllisesti lääkkeitä. Anna tänne resepti, niin lähetän Gerasimin apteekkiin. Ja rouva läksi pukeutumaan. Mies pidätti hengitystään niin kauan kuin vaimo oli huoneessa ja huohti raskaasti vasta sitten, kun tämä oli poistunut. No, mitäpäs siitä, arveli hän, ehkäpä ei tosiaankaan vielä ole kerrassa mitään hätää. Hän alkoi tämän jälkeen nauttia lääkkeitä ja noudattaa tohtorin määräyksiä, jotka vielä muuttuisivat tuon virtsan tutkimuksen johdosta. Mutta nytpä sattuikin niin, että tässä tutkimuksessa sekä siinä, jonka oli seuraaminen sen jälkeen, tapahtui joku sekaannus. Itse tohtori oli vaikeasti tavattavissa ja sen tähden kävi niin, ettei tullut tehdyksi aivan siten kuin tämä oli tarkoittanut. Vai oliko vika siinä, että potilas ehkä oli unohtanut jotakin
sanomatta tai valehdellut tai salannut jotakin lääkäriltään. Ivan Iljitš alkoi kuitenkin täsmällisesti noudattaa määräyksiä ja tämä noudattaminen toi hänelle ensiaikoina lohdutusta. Lääkärissä käyntinsä jälkeen oli Ivan Iljitšin päätoimena tarkasti täyttää tohtorin määräykset terveydenhoitoon ja rohtojen nauttimiseen nähden sekä kuunnella omaa sisäistä kipuaan, oman elimistönsä kaikkia toimintoja. Ivan Iljitšin pääharrastuksina olivat nyt ihmisten terveys ja ihmisten taudit, kun hänen läsnäollessaan satuttiin puhumaan sairaista, kuolleista, parantuneista. Ja varsinkin sellaisesta sairaudesta, joka oli hänen tautinsa kaltaista, niin hän kuunteli tarkasti, vaikka koettikin salata mielenliikutustaan, tiedusteli kaikenlaista asiaan kuuluvaa sekä vertaili omaan sairauteensa. Kipu ei helpoittanut, mutta Ivan Iljitš pakotti itsensä ajattelemaan, että hänen laitansa on nyt parempi. Hän saattoikin pettää itsensä niin kauan kuin ei mikään hänen mieltään ärsyttänyt, mutta heti kun sattui ikävyyksiä vaimon kanssa vastoinkäyntivirassa pahoja kortteja ruuvipelissä, niin hän heti tunsi sairautensa koko voiman. Ennen oli hän tällaiset vastoinkäymiset kestänyt toivossa, että saa pahat parannetuksi taistelemalla ja että vihdoin voittaa menestyksen kruunun. Mutta nyt häntä jokainen vastoinkäynti viilsi sydämeen ja saattoi epätoivoon. Ja hän sanoi itselleen, siinä sen nyt näkee, heti kun rupesin paranemaan ja rohdot jo alkoivat vaikuttaa, silloin tämä kirottu onnettomuus tekee kaikki tyhjäksi ja hän suuttui sattuneeseen onnettomuuteen tai ihmisiin, jotka tuottivat hänelle ikävyyksiä ja koettivat hän tappaa, ja hän tunsi, että tämä oma suuttumus se hänet juuri tappaa, mutta hän ei voinut sitä hillitä. Olisi luullut, että hänen itsensäkin olisi pitänyt tajuta, että moinen kiukustuminen olosuhteisiin ja ihmisiin pahentaa hänen sairauttaan, etteikä sen tähden saa kääntää huomiota ikäviin sattumiin, mutta hän harkitsi aivan päinvastoin ja väitti tarvitsevansa rauhaa piti silmällä. Kaikkea, mikä suinkin tätä rauhaa rikkoi ja äkämystyi joutavimmastakin häiriöstä. Hänen tilansa pahensi myös se, että hän lueskeli lääketieteellisiä kirjoja ja neuvotteli tohtoreen kanssa. Tilan huonontuminen tapahtui niin tasaisesti, että hän saattoi helposti pettyä verratessaan yhtä päivää toiseen, sillä erotusta ei paljon ollut. Mutta kun hän neuvotteli lääkärien kanssa, silloin hänestä näytti, että tila käy huonompaan päin vieläpä kovaa vauhtia. Ja tästä huolimatta hän alinomaan neuvotteli tohtoreen kanssa. Samassa kuussa kääntyi hän toisenkin kuuluisan lääkärin puoleen. Se toinen kuuluisa lääkäri sanoi hänelle melkein samaa kuin ensimmäinenkin, asettaen vain kysymyksensä hiukan eri muotoon. Neuvottelu tämän kuuluisuuden kanssa vain lisäsi Ivan Iljitšin epäilyksen ja kauhun kaksinkertaiseksi. Hänen hyvän tuttavansa hyvä tuttava, eräs sangen kelvollinen lääkäri, hän taas määritteli taudin ihan eri tavalla ja siitä huolimatta, että lupasi terveeksi tulemista, sekoitti kysymyksineen ja otaksumilleen yhä hullummin Ivan Iljitšin mielen, saattaen mies paran yhä enemmän epäilyksen valtaan. Eräs homeopaatikko määritteli taudin vielä eri tavalla antaen omia lääkkeitä. Ja Ivan Iljitš nautti niitäkin viikon ajan tosin salaa kaikilta, mutta kun hän ei viikon päästä tuntenut mitään helpoitusta, kadotti hän luottamuksensa sekä entisiin keinoihin että tähän ja vaipui yhä suurempaan alakuloisuuteen. Kerran eräs tuttu rouvashenkilö kertoi hänelle ihmeparantumisesta pyhäinkuvien avulla. Ivan Iljitš eksyi hörökorvin kuuntelemaan tätäkin lörpötystä ja uskoi kuin uskoikin tapahtuman todenperäisyyden. Kerrottu tapaus säikäytti häntä. Olenko minä todella niin henkisesti heikontunut? Ajatteli hän. Joutavia. Kaikki on roskaa. Ei saa antautua luulottelun valtaan, vaan täytyy ankarasti pysyä kiinni sen lääkärin parannuskeinoissa, minkä kerran on valinnut. Ja niin minä teen, se olkoon nyt päätetty. Pois tuhmat ajatukset, sillä kesään asti aion minä täsmällisesti seurata ennen annettuja ohjeita. Sittenpähän nähdään, ja nyt olkoon loppu näille horjuvaisuuksille. Helppo oli näin ajatella, mutta mahdoton panna täytäntöön. Kipu kalvoi yhä kyljessä, ikään kuin voimistuen ja muuttuen yhä pysyväisemmäksi, maku suussa tuli yhä kummallisemmaksi, niin että hänestä tuntui kuin suusta lemuaisi inhoittava löyhkä, ja ruokahalu ja ruumiin voimat heikontuivat heikontumistaan. Mahdoton oli enää pettyä itsensä suhteen jotakin hirmuista, uutta ja merkitsevää millaista. Ei milloinkaan ennen ollut Ivan Iljitšin elämässä, oli nyt hänessä tekeillä, ja hän yksin tiesi tästä, ei kukaan ympärillä olevista sitä ymmärtänyt tai ei tahtonut ymmärtää, sillä he ajattelivat, että kaikki maailmassa käy tavalliseen tapaan. Tämä se kaikista enin kiusasikin Ivan Iljitšiä. Kotiväki, varsinkin vaimo ja tytär, jotka nykyään olivat vieraissa ajelujensa. Pahimmassa kuumeessa ei mitään ymmärtänyt, vaan kuten hän huomasi, he harmittelivat sitä, ettei hän ollut yhtä iloinen eikä kyläilyhaluinen kuin he itse, ikään kuin hän olisi ollut siihen syypää. Vaikka he koetavatkin tätä salata, niin hän kuitenkin näki, että hän oli heille esteenä, mutta että hänen puolisonsa asettui määrättyyn suhteeseen hänen sairauteensa ja pysyi siinä riippumatta siitä, mitä toinen puhui tai teki. Tämä suhde oli seuraava. Te tiedätte,
puheli rouva tuttavilleen, että Ivan Iljitš ei voi, kuten muut kunnon ihmiset, ankarasti noudattaa annettuja lääkitysohjeita. Hän saattaa tänä päivänä nauttia rohtoja ja syödä mitä on käsketty sekä mennä ajoissa makuulle, mutta huomenna yhtäkkiä kun häntä tutkin, unohtaa. Hän ottamasta tippojaan, syödä popsii sammin lihaa, jota hänelle ei ole määrätty. Vieläpä istahtaa korttia lyömään kello 1 saakka yöllä. No milloinkas tässä sitten saisi, sanoo Ivan Iljitš harmistuneena. Jos nyt kerran sen teinkin Pjotr Ivanovitšin luona, entäpäs eilen Shebekin kanssa, samapa tuo. En olisi kuitenkaan saanut tuskilta nukutuksi. No olipa nyt miten oli, mutta tuolla tavalla et sinä koskaan pääse parantumaan ja meitä vaan kiusaat. Praskovia Fjodorovnan ulkonainen suhde miehensä sairauteen oli sellainen, että hän piti Ivan Iljitšiä itseään syypäänä tautiinsa, joka hänestä oli vain uusi kiusanteko vaimoa kohtaan. Mies kyllä tunsi, ettei hänen vaimonsa syytöksillään mitään pahaa tarkoittanut, mutta hänen ei silti ollut helpompi. Virastossaan oli Ivan Iljitš myös huomaavinaan tuon saman kummallisen suhteen itseään kohtaan, milloin hänestä näytti, että hänen tirkistellään kuin miehen, joka pian aikoo jättää paikkansa tyhjäksi, milloin taas hänen toverinsa alkoivat yhtäkkiä laskea ystävällistä pilaa hänen luulevaisuudestaan, ikään kuin tuo kauhea ja kamala, ennenkuulematon ilmiö, mikä hänessä oli tekeillä, ja joka lakkaamatta imi häntä hillitsemättä vieden häntä jonnekin, olisi ollut mitä hauskin ja sopivin pilanne sinne. Häntä ärsytti varsinkin Schwarz, joka leikillisyyksineen, elämänhaluineen ja seuravaatimussineen muistutti häntä itseään 10 vuotta takaperin. Saattoi toisinaan saapua ystäviä lyömään korttia hänen luokseen. Kortit jaettiin, uudet kortit sekoitettiin, ruudut erotettiin läjiinsä, niitä oli 7. Pelaaja sanoi, ilman valttia ja kannatti 2 ruutua. Vieläkö enempää tarvittiin? Tää oli hauskaa pulskaa, kerrassaan loistavaa peliä. Vaan silloin Ivan Iljitš yhtäkkiä tuntee tuon kalvavan kivun kyljessään tuon tympeän maun suussaan ja hänestä näyttää siinä olevan jotakin raakaa, että hän sellaisessa tilassa voipi riemuita korttipelistä. Hän tuijottaa Mihail Mihailovitšiin, pelitoverinsa, kuinka tämä käsi täynnä voimaa, lyödä läiskäyttelee pöytään ja kohteliaan alentuvaisesti pidättyy tempaamasta kaatoja, siirtäen ne Ivan Iljitšiä kohti, rasittamatta, kuitenkaan itseään tai kurottamatta kättään kovin kauas. Mahtaneeko hän luulla minua niin heikoksi, etten jaksa kurottaa kättäni, ajattelee. Iljitš unohtaen valtit ja lyö liikakerran valttia omillaan sekä häviää pelinsä 3 harhalyönnillä, ja mikä kaikista kauheinta huomaa, kuinka Mihail Mihailovitš kärsii, vaikka tappio hänestä on yhdentekevä. Ja se on kauheata ajatella, miksi hänestä nyt tuntuu yhdentekevältä. Kaikki näkevät, että hänen on raskasta olla, ja sanovat hänelle, me voimme keskeyttää, jos olette väsynyt, olkaa hyvä ja levähtäkää. Levähtääkö? Eihän hän ole vähäkään väsynyt, he pelatkoot Robertinsa loppuun. Kaikki ovat synkät ja vaiteliaat. Ivan Iljitš tuntee itse saattaneensa heidät synkälle mielelle, vaan ei voi sitä korjata. He saavat illallisensa ja lähtevät kukin kotiinsa. Ja Ivan Iljitš jääpi yksikseen kotiinsa, sielussaan tajuten, että hänen elämänsä on myrkytetty ja että hän myrkyttää elämän muiltakin, ja ettei tämä saasta häviä, vaan tunkeutuu yhä syvemmälle koko hänen olemukseensa, ja tämä tunto mielessä sekä lisäksi tuntien ruumiillista kipua ynnä sielun kauhua. Täytyy hänen mennä vuoteeseen, ja usein tuskien tautta valvoa suurin osa yötä, ja aamuksi täytyy jälleen nousta jalkeille, pukeutua, ajaa oikeuteen, puhua, kirjoittaa, tai jos ei sinnekään lähteä, niin olla kotona nuot 24 vuorokauden tuntia, joista jokainen on hänelle kidutus. Ja näin täytyi elää turmionsa partaalla ilman ainoatakaan ihmistä, joka olisi ymmärtänyt tai häntä säälinyt. Chapter 5, niin kului 2 kuukautta. Uuden vuoden edellä saapui kaupunkiin Ivan Iljitšin lanko ja majoittui heidän luokseen. Praskovia Fjodorovna sattui olemaan ostoksilla kaupungilla ja Ivan Iljitš oli virastossaan. Kun tämä sitten tuli kotiin ja astui huoneeseensa, tapasi hän siellä lankon tuollaisen terveen sangviinikon parhaillaan purkamassa kapsäkkiään. Ivan Iljitšin askeleet kuullessaan nosti hän päätään ja katsoi hänen silmänräpäyksen ääntä päästämättä. Tämä katse selvitti Ivan Iljitšille kaiken. Lanko aukaisi suunsa huudahtaakseen mutta sai pidätetyksi. Tämä liike vahvisti todeksi kaiken. Mitä? Olenko muuttunut? Kyllä, muutospa näkyy olevan. Ja vaikka Ivan Iljitš tämän jälkeen kuinka tahansa koetti houkutella lankoansa puhumaan muuttuneesta ulkomuodostaan, niin tämä oli tiukasti vaiti. Koteutui Praskovia Fjodorovna, ja lankomies meni hänen luokseen. Ivan Iljitš väänsi huoneensa oven lukkoon, ja alkoi katsella itseään kuvastimeen ensin suoraan, sitten sivulta päin. Otti oman ja vaimonsa yhteisen kuvan ja vertasi kuvaa siihen, minkä näki peilissä. Muutos oli tavaton. Sitten hän niin kuin paljasti käsivartensa kyynärpäihin asti, tarkasteli,
laski hihat alas, istahti turkkilaisohvaan ja muuttui yötä synkemmäksi. Ei tarvitse. Mutisi hän itsekseen, hypähti ylös, harppasi pöydän luo, lämäytti auki asiakirjat, koetti niitä lukea, mutta ei voinut. Sitten hän riuhtasi oven auki ja astui saliin. Vierashuoneen ovi oli suljettu. Hän hiipi sen luo varpaisillaan ja alkoi kuunnella. Ei, sinä liioittelet, puhui Praskovia Fjodorovna, en liioittele. Sinä et sitä näe, hän on kuin kuollut ihminen, katsohan vain silmiä, ei niissä ole valoa. Vaan mikä häntä vaivaa, sitä ei kukaan tiedä. Nikolajev, se oli eräs toinen lääkäri, mainitsi tosin jotakin, mutta minä en tiedä. Leschetitski, se oli tuo kuuluisa tohtori, sanoi päinvastoin. Ivan Iljitš läksi pois, meni huoneeseensa, heittäytyi pitkäkseen ja alkoi ajatella munuaistauti. Hän muisti kaiken, mitä lääkärit hänelle olivat selittäneet, kuinka munaskuu ensin oli myrkyttynyt ja kuinka se siellä liikuskelee. Ja pinnistämällä mielikuvitustaan koetti hän tajuta tätä munaskuuta ja luoda siitä itselleen selvän käsityksen. Hänestä tuntui, ettei siihen paljoa tarvinnut. Ei, kyllä minä vielä käväisen Piotr Ivanovitsin puheella. Tämä oli se ystävä, jonka ystävä oli tohtori. Hän soitti sähkökelloa, käski valjastaa hevosen ja hankkiutui lähtemään. Mihin nyt, Jean? Kysyi vaimo omituisen surumielisin ja harvinaisen suopein kasvonilmein. Tuo epätavallisen suopea ilme kiukustutti miestä. Hän katsahti synkästi puolisoonsa. Minun täytyy käväistä Piotr Ivanovitsin tykönä. Ja hän ajoi sen ystävän luo, jolla oli ystävänä tohtori, ja hänen kanssaan itse tohtorille. Hän tapasi hänet kotona ja keskusteli kauan hänen kanssaan. Tarkastellen anatomisesti ja fysiologisesti erikoiskohdat siitä, mitä hänessä tohtorin mielipiteen mukaan oli tekeillä, tuli hän ymmärtämään kaikki. Oli eräs pienoinen kappale umpisuolessa. Se saattoi kyllä tulla korjatuksi. Voimistamalla yhden elimen toimintakyvyn, heikontamalla taas toisen saadaan aikaan imeytyminen ja kaikki tulee reilaan. Hän myöhästyi vähän päivälliseltä. Söi nyt päivällisensä iloisesti puhellen, mutta ei voinut pitkään aikaan lähteä työnsä ääreen. Vihoviimein meni hän huoneeseensa ja istahti heti paperiensa ääreen. Hän lueskeli asiakirjoja ja teki työtä, mutta ei voinut päästä siitä tunteesta, että hänellä on syrjäinen, tärkeä, sielullinen asia, johon hän ryhtyy heti kun vapautuu työstään. Lopetettuaan työnsä muisti hän, että tämä sielullinen asia oli hänen mielihauteensa umpisuolesta. Mutta hän ei antautunutkaan sen valtaan, vaan läksi vierashuoneeseen teepöytään. Siellä oli vieraita, puheltiin, soiteltiin pianoa, laulettiin, läsnä oli tuo nuori juristi, tyttären kaivattu sulhanen. Ivan Iljitš vietti illan iloisemmin kuin kukaan muu, kuten Praskovia Fjodorovna huomautti, mutta hän ei hetkeksikään unhoittanut, että hänellä oli erikoisia, tärkeitä ajatuksia umpisuolesta. Kello 11 lausui hän hyvästit ja läksi huoneeseensa. Sairautensa alusta saakka oli hän nukkunut yksikseen pienessä kammiossa työhuoneensa vieressä. Tultuaan nyt sinne, riisutui hän ja otti Zolan romaanin, vaan kun ei voinut sitä lukea, rupesi miettimään. Ja hänen mielikuvituksessaan tapahtui tuo toivottu umpisuolen parantuminen. Hän tunsi, kuinka imeytyminen ja irtautuminen tapahtui, ja kuinka säännöllinen toiminta vakaantui. Niin, kyllä, se niin on kaikki, sanoi hän itsekseen. Täytyy vain auttaa luontoa. Samalla muisti hän lääkkeet, nousi niitä ottamaan ja paneutui selälleen, kuunnellen kuinka hyväntekevästi rohdot vaikuttavat ja masentavat kivun. Tasasuhtaisesti nautittava ja vältettävä vahingollisia vaikutuksia. Nyt hän jo tuntuukin vähän paremmalta, paljonkin paremmalta. Hän alkoi hypistellä kylkeä, eikä hypistely koskenut kipeää. Niin, eihän tuo tunnu. Minä taidan tosiaankin jo voida paljon paremmin. Hän puhalsi kynttilän sammuksiin ja laskeutui kyljelleen. Umpisuoli paranee, imeytyminen tapahtuu. Yhtäkkiä tunsi hän taas tuon vanhan tutun, mykän, kolottavan kivun, tuon itsepintaisen, hiljaisen, vakavan vaivan. Ja suussa sama tuttu saasta. Hänen sydäntään kouristi, aivoissa himmeni. Jumalani, Jumalani, sopersi hän. Taasen se tuntuu, eikä ikinä lakkaa. Vaan yhtäkkiä esiintyi hänelle asia kokonaan toisessa valossa. Umpisuoli, munaskuu, sanoi hän itsekseen. Ei umpisuolta, ei munaskuuta tämä asia koske, vaan elämätä ja kuolemaa. Niin, elämä on ollut, vaan nyt se menee pois, enkä voi sitä pidättää. Niin, miksi pettää itseänsä? Näkeväthän kaikki, paitsi minä, että mä olen kuolemaan tuomittu, ja kysymys on ainoastaan viikoista, päivistä. Se voi tapahtua vaikka heti paikalla. Elämä on ollut valkeus, nyt on koittanut pimeys. Tuonnoin olin täällä, nyt lähden sinne. Minne? Hän tunsi vilunväristystä, hengitys pysähtyi. Hän kuuli vain sydämensä iskut, kun ei minua enää ole olemassa, niin mitä silloin on olemassa? Ei mitään. Missä mä siis tulen olemaan sitten, kun minua ei ole olemassa? Täytyykö todella kuolla? Ei, en tahdo. Hän hypähti ylös haluten sytyttää valkean,
hapuili kynttilää vapisevin käsin, pudotti jalustan kynttilöineen lattiaan ja vierähti jälleen takaisin tyynyjen päälle. Minkä tähden? Vaan sama se, puheli hän itsekseen tuijottaen silmät auki pimeyteen. Kun kerran on kuoltava, niin on kuoltava. Vaan heistä ei kukaan sitä tiedä, eikä tahdokkaan tietää, eikä osaa sääliä. He vain soittelevat. Hän kuuli kaukaisen, oven takaa kantautuvan äänen ja riturnellin remun. He eivät nyt mistään välitä, vaikka kerran on heidänkin kuoltava. Voi hulluja ihmisiä, minulle varemmin, heille myöhemmin, mutta sama on heilläkin edessä. Vaan nyt he vain pitävät hauskaa. Ne elukat, kiukku salpasi hänen hengitystään, tila tuntui sietämättömän raskalta ja kiduttavalta, mutta eihän voi olla niinkään, että kaikki alati painaisi tää hirveä pelko. Hän kohottautui vuoteessaan. Asiat ovat hiukan sekavat, täytyy rauhoittua, täytyy ajatella kaikki uudestaan alusta saakka. Ja hän alkoi ajatella, niin, taudin alku. Ensin loukkasi minä kylkeni, mutta se ei minua vahingoittanut, yhtä iloinen olin päivältä senkin jälkeen. Sitten alkoi tuntua hiukan kolotusta, sitten vähän enemmän, sitten kävin tohtoreissa, sitten tuli alakuloisuus ja tuska päiväjärjestykseen, sitten taas riensin tohtoreihin, ja niin lähestyin lähestymistäni turmion kuilua, voimani vähenivät. Yhä likemmäs kävi kulkuni, ja nyt olen kuihtunut eikä valoa enää ole silmissäni. Ja nyt tulee kuolema, vaikka minä tässä mietin vain umpisuolen tulehdusta. Minä haudon mielessäni sen parantamista, vaan tässä tuleekin kuolema. Kuolemako toden totta? Jälleen valtasi hänet kauhu, henkeä salpasi. Hän kumartui hapuilemaan tulitikkuja, vaan työkkäsi kyynäspänsä yöpöytää vasten. Kävi kipeää, hän suuttui, että pöytä oli hänen tiellään. Työkkäsi harmissaan vielä kovemmin ja kaasi yöpöydän. Ja epätoivoissaan rymähti hän läähättäen seljälleen odottaen kuoleman tuloa tuossa tuokiossa. Vieraat olivat samaan aikaan pois lähdössä, ja Praskovia Fjodorovna saatteli heitä etehiseen. Hän sattui kuulemaan rymäyksen ja riensi sisään. Mikä nyt? Ei mikään, vahingoissa kaadoin. Rouva palasi noutamaan kynttilän. Mies makasi raskaasti ja kiivaasti hengittäen ikään kuin se, joka on juossut. Virstan matkan yhteen perään ja katsoi tuijottavin silmin vaimoonsa. Mikä sinua vaivaa, Jaan? Ei mikään. Kakaa sin. Ei kannata puhua. Ei hän kuitenkaan ymmärrä, ajatteli hän itsekseen. Puoliso ei todellakaan näyttänyt käsittävän. Hän nosti yöpöydän pystyyn, sytytti miehellensä kynttilän ja meni kiireesti pois. Hänen oli saatettava jotakin vierasta. Kun hän taas palasi, lepäsi mies samalla tavalla seljällään tuijottaen kattoon. Voitko huonommin? Kyllä, rouva pudisti päätään ja jäi istumaan. Kuulehan Jean, eiköhän liene parasta kutsua Leschetitski kotiin käymään. Tämä kuuluisan tohtorin kotiin kutsuminen merkitsi samaa kuin olla säälimättä rahaa. Mies hymyili myrkyllisesti ja sanoi jäykästi ei. Vaimo istui vielä kotvan aikaa ja kumartui suutelemaan miestään otsalle. Mies vihasi häntä sielunsa kaikilla voimilla sillä hetkellä, kun vaimonsa häntä suuteli ja sai hillitä itseään ollakseen sysäämättä häntä luotaan. Hyvästi. Suokoon Jumala sinun nukahtaa. Niin. Chapter 6. Ivan Iljitš näki kuolevansa ja oli alituisessa epätoivossa. Sielunsa syvyydessä tiesi hän kuolevansa, mutta hän ei ollut siihen ainoastaan tottumaton, vaan suorastaan ei sitä tajunnutkaan eikä mitenkään voinut ymmärtää koko asiaa. Tuo syllogismin esimerkki, jonka hän oli oppinut Kiesevetterin logiikasta, että Kaius on ihminen, ihmiset on kuolevaisia, siis Kaius on kuolevainen, oli hänestä kaiken ikänsä näyttänyt oikealta vain Kaijukseen nähden, mutta ei suinkaan häneen itsensä nähden. Siinä oli Kaius hänestä vaan ihminen, ylipäänsä ihminen. Ja se oli aivan oikein sanottu, mutta hän ei ollut Kaius, eikä ylipäänsä ihminen, vaan hän oli aina ollut kokonaan muista erillinen olento. Hän oli ollut vain Vanja, joka eli mammansa ja pappansa sekä Mitja ja Volodya veikkojensa kanssa leikkikaluineen, rengin ja lapsenpian seurassa, sitten sen sievän Katjan kera, eli kaikki ne iloineen, suruineen, lapsuuden riemuineen ja nuoruuden huvituksineen. Mutta olikos Kaius koskaan tuntenut tuota nahkasen kairapallon hajua, josta Vanja niin piti? Tokkohan Kaius niin oli suudellut äitinsä kättä, ja tokkohan hänelle olivat samalla tavalla kahisseet äidin silkkipuvun laskokset. Tokkohan hän oli nostanut kapinaa leivosten takia koulussa. Tokkohan Kaius oli yhtä rakastettu, ja kykenikö Kaius niin johtamaan kokousta kuin hän. Se Kaius oli todella kuin kuolevainen olento, jolle kuului asiaan kuolla, mutta hänelle Vanjalle, Ivan Iljitsille kaikkine hänen tunteineen, ajatuksineen, hänelle oli se kokonaan toinen asia. Eikä voinut olla niin, että hänenkin oli pakko kuolla. Sehän olisi ollut liian hirveetä. Näin hänestä tuntui. Jos minunkin on kuoltava, kuten Kaijuksen, niin totta kai minäkin sen noin tietäisin, ja sisällinen ääni minulle sen niin sanoisi. Mutta eihän minussa mitään semmoista ole ollut, sekä minä että kaikki ystäväni me olemme ymmärtäneet, ettei asia lainkaan ole sama kuin Kaijuksen laita. Vaan mistä nyt tulee? Puheli hän itsekseen. Mahdotonta, ihan mahdotonta, ja kuitenkin se on totta.
Kuinka sitä on selitettävä? Eikä hän voinut sitä käsittää, vaan koetti karkoittaa tämän ajatuksensa, pitäen sitä valheellisena, epäsäännöllisenä, sairaloisena ilmiönä ja koetti kiristää sen yhteen muiden säännöllisten, terveiden ajatusten kanssa. Mutta tämä ajatus, joka ei ollut kuin pelkkä ajatus, vaan ikään kuin todellisuus, yllätti hänet tuon tuostakin ja asettui hänen eteensä, ja hän houkutteli tämän ajatuksensa paikalle vuoron perään muita ajatuksia, toivoen löytävänsä niistä tukea. Hän koetti palata ajatuksensa entisille urille, jotka ennen olivat häneltä karkoittaneet kuoleman mietteet. Mutta kummakseen havaitsi hän, että kaikki se, mikä ennen oli karkoittanut, peittänyt ja masentanut kuolemantunnon, nyt ei enää tepsinyt. Viime ajat oli Ivan Iljitš enimmäkseen viettänyt näissä aatteiden ponnistuksissa, jotka tarkoittivat tuota kuolemantunnon masentamista entisillä keinoilla. Milloin hän taas puheli itsekseen? Annas kun käyn tästä käsiksi virkatoimiini, sillähän minä ennenkin elin. Ja hän meni virastonsa, ajaen luotaan kaikki epäilykset, ryhtyi keskusteluihin toverien kanssa, istahti paikalleen entiseen tapaan. Hajamielisesti, miettiväisin katseen tarkastellen yleisöä ja nojautuen molemmin laihtuneen käsivarsin tammisen nojatuolin kaiteisiin. Taivutti kuin ennenkin ruumiinsa virkakumppanin puoleen, selaili asiakirjaa, kuiskutteli sekä sitten yhtäkkiä, revähyttäen silmänsä suuriksi ja aivan kuin kauhistuen, lausui määrätyt sanat, kunnes vihdoinkin ryhtyi asiaan. Mutta yhtäkkiä kesken kaikkea ja vähääkään välittämättä virallisen asian suorituksesta tuntui kyljessä kipu, alkaen sekin oman kalvavan toimintansa. Ivan Iljitš kyyristyi kuulostamaan koettaen karkoittaa sitä mielestään, mutta se jatkoi toimintaansa. Ja samalla hän kuolema tuli ja asettui suoraan hänen eteensä ja katsoi hänen niin, että hän tyrmistyi, niin että oli sammui hänen silmissään, ja hän alkoi jälleen kysellä itseltään, onko siis vain se totta. Ja toverit ja hänen alaisensa virkamiehet huomasivat kummastuksekseen ja harmikseen, että hän, tuo ennen niin terävä ja loistava tuomari, nyt sekaantui ja teki virheitä. Hän pudisteli hän toipuakseen järkiinsä ja sai miten kuten istunnon johdetuksi loppuun sekä palasi kotiinsa surumielin, koska ei enää tuomari toimellaan kyennyt salaamaan sitä, mitä tahtoi salata, eikä oikeusvirastossakaan voinut välttää sitä. Kaikista pahinta oli se, ettei se houkutellut häntä luokseen sitä varten, jotta hän jotakin tekisi, vaan ainoastaan. Sitä varten, jotta hän siihen katsoisi suoraan sen silmin ja tuntisi sanomatonta sielunkidutusta. Pelastaaksensa itsensä tästä tilasta haki Ivan Iljitš lohdutusta muiden suojaverhojen takaa, mutta vaikka ne hetken häntä suojasivatkin, niin ne kohta taas, jolleivät juuri särkyneet, niin ainakin paistoivat läpi ikään kuin. Se olisi tunkeutunut puhki kaiken, eikä mikään voinut siltä tietä sulkea. Saattoi sattua viime aikoina, että hän astui sisään vierashuoneeseensa, jonka kerran oli itse sisustanut tuohon samaan huoneeseen, jossa hän oli suistunut tikapuilta ja jonka koristamiseksi hän, kuinka myrkyllisen naurettavaa se hänestä nyt oli ajatella, oli uhrannut elämänsä, sillä tästä loukkautumastahan hän tiesi tautinsa alkaneen. Saattoi sattua, että hän silloin sisään astuessaan huomasi lakeratus pöydässä pahan naarmun, minkä joku terävä esine siihen oli viiltänyt. Hän tutki syyn ja keksi sen albumin pronssihelassa, joka oli väännetty vinoon. Hän otti käsinsä tuon kalliin albumin, jonka hän itse oli aistikkaasti täyttänyt, ja harmitteli tyttärensä ja tämän ystävien epäsiisteyttä, löytäessään siitä, milloin rikki, revityn, milloin ylösalasin käännetyn valokuvan. Hän järjesti kaiken taas huolellisesti ja taivutti koristehelan paikoilleen. Sitten saattoi hänelle tulla halu siirtää kaikki nämä albumivehkeet toiseen nurkkaan, kukkien viereen. Hän kutsui lakeijan tai tulivat tytär tai äiti häntä auttamaan, jolloin syntyi vastaväitteitä ja erimielisyyksiä, niin että ukko suuttui vaan. Kaikki tuntui kuitenkin hyvälle sen tähden, ettei hän silloin muistanut. Sitä, joka häntä ahdisteli, sitä ei silloin ollut näkyvissä. Mutta kun hän itse rupesi siirtämään noita huonekaluja, tokasi vaimo, älä koske, kyllä palvelijat sen tekevät, muuten taas turmelet itsesi. Ja silloin se taas äkkiä välähti verhojen lävitse niin, että hän sen selvästi huomasi. Se välähti, ja hän toivoi, että se katoaisi, mutta rupesi väkinäisesti kuuntelemaan kyljessään takovaa kipua. Niin, siellä se taas. Istua äkötti se sama ilkimys, eikä hän enää voinut sitä unhoittaa, ja hän oli näkevinään kuoleman irvistelevän kukkien takaa. Mitä varten hän siis tässä näin puuhasi? Ja eikö se ole totta, että minä tässä paikassa, näitä verhoja asetellessani hukkasin elämäni kuten ihminen myrskyssä? Kuinka kauheaa ja kuinka tuhmaa, voiko se olla mahdollista? Ei, ja kuitenkin se on totta. Hän läksi omaan huoneeseensa, jääden jälleen kahden kesken kuoleman kanssa. Silmä silmää vasten sen kanssa, voimatta mitään tehdä. Vain tuijottaa siihen ja tuntea kylmää väristystä. Chapter 7. Kuinka Ivan Iljitšin sairaus jo 3. kuukautta näin oli kehittymistään. Kehittynyt,
Sitä ei voi kertoa sen tähden, että kehitys kävi askel askeleelta huomaamatta, mutta nyt oli se päässyt niin pitkälle, että sekä vaimo, että tytär ja hänen poikansa, palvelijansa, tuttavansa, lääkärinsä, ja varsinkin hän itse tiesivät, että koko hänen merkityksensä ympäristöönsä nähden sisältyi vain siihen, kuinka pian hän vihdoinkin heittää paikkansa tyhjäksi, vapauttaa eloon jäävät ahdistuksesta, jonka on läsnäolollaan aiheuttanut, sekä itsekin vapautuu omista kärsimyksistään. Hänen nukkumisensa kävi yhä huonommaksi. Hänelle annettiin unijuomaa ja ruiskutettiin sisään morfiinia, mutta ei tämäkään häntä auttanut. Se tylsä tuska, jota hän silloin puolihorroksissaan tunsi, helpoitti häntä uutuuttaan vain alussa. Mutta sitten se kävi yhtä kiusalliseksi, jollei kiusallisemmaksi kuin alkuperäinen vaiva. Hänelle valmistettiin erikoisia ruokia lääkärien määräysten mukaan, mutta nämä ruokalajit kävivät hänelle päivä päivältä tympeämmiksi ja vastenmielisemmiksi. Hänen tarpeentekojansa varten oli myös valmistettu erikoisia laitoksia, ja jokainen käyttö tuotti hänelle kärsimystä. Kärsimystä epäsiisteyden, epähienouden ja hajun tähden, sen tunnon tähden, että tässä täytyi toisen ihmisen olla auttamassa. Mutta tässä iljettävässä asiassa ilmestyi Ivan Ilitsille myös lohdutusta. Hänen jälkiään korjaamaan tuli näet aina keittiörenki Gerasim. Tämä Gerasim oli siistiluontoinen, raikas nuori talonpoika, johon kaupunkilainen ravinto näytti hyvin tehonneen. Hän oli aina iloinen ja kirkasmielinen. Ensi alussa, kun tämä siististi aito venäläisesti puettu mies tuli toimittamaan tuota ilkeää tehtävää, joutui Ivan Iljitš hämilleen. Erään kerran noustuaan astialta ja jaksamatta nostaa housujaan, vaipui hän pehmeään nojatuoliin, katsoi kauhistuneena paljastettuja, voimattomia sääriään, joissa jäntereet räikeästi näkyivät. Silloin astui sisään paksuissa saappaissaan Gerasim, tuulahuttaen ympärilleen saapastervan miellyttävää hajua. Ja raikasta talvi-ilmaa astui sisään kepein, voimakkain askelin, yllään puhdas hamppuinen esiliina ja puhdas karttuunipaita, hihat käärittyinä pitkin nuortean voimakkaita käsivarsia, ja katsomatta Ivan Iljitšiin ikään kuin pidättääkseen kasvoiltaan loistavaa elämän iloaan, jotta ei loukkaisi sairasta, meni astian luokse. Gerasim sopersi, Ivan Iljitš silloin häikosti. Gerasim säpsähti, nähtävästi säikähtäen tehneensä jotakin nurinpäin, ja käänsi vikkelästi sairasta isäntäänsä kohti nuot sievät, suopeat, yksinkertaiset, nuoret kasvonsa, joissa vasta näkyi ensimmäisiä parranhaituvia. Mitä suvaitsette? Eikö sinusta tämä ole vastenmielistä? Anna nyt anteeksi, mutta minä en sille mitään voi. Voi hyvänen aika tokkiinsa, vastasi Gerasim silmiään välähyttäen ja irvistäen terveillä valkoisilla hampaillaan. Miksikäs minä en näkisi vaivaa? Tehän olette kipeä. Ja notkein, väkevin käsin suoritti hän totutun työnsä ja meni ulos kevein askelin. Ja yhtä kevein askelin hän 5 minuutin kuluttua taas palasi huoneeseen. Ivan Iljitš istui yhä samassa asemassa nojatuolissa. Gerasim, sanoi hän, kun palvelija oli asettanut puhtaaksi huuhdotun astian paikoilleen. Ole niin hyvä ja tule minua auttamaan. Gerasim meni. Nosta minut pystyyn, minun on vaikea yksin päästä ja Dmitrin olen lähettänyt kaupungille. Hellävaroen ja keveästi nosti Gerasim hänet vahvoilla käsillään seisaalleen, kannatti sitten häntä toisella kädellä, samalla kun toisella veti housut ylös ja tahtoi hänet jälleen istuttaa nojatuoliin. Mutta Ivan Iljitš pyysi hänen auttamaan hänet sohvaan. Ilman ponnistusta ja tarvitsematta häntä puristaa, vei Gerasim sairaan melkein kantamalla sohvan ääreen ja istutti hänet siihen. Kiitosi, kuinka näppärästi ja sievästi sinä kaikki teet. Gerasim hymyili jälleen tahtoen poistua, mutta Ivan Iljitšin oli niin hyvä hänen kanssaan, ettei vielä hennonut häntä päästää. Kuules, olehan niin kiltti ja siirrä tuo tuoli mun likelleni. Ei se, vaan toinen, ja työnnä se sitten tänne jalkaini alle. Mun on helpompi olla, kun jalkani ovat ylempänä. Gerasim toi tuolin ja laski sen kolahuttamatta lattiaan sekä kohotti Ivan Iljitšin jalat tuolille. Ivan Iljitšistä tuntui niin omituisen suloiselta sillä hetkellä, kun Gerasim kohotti hänen jalkojaan ylöspäin. Minusta tuntuu paremmalle, kun jalkani ovat näin korkealla, selitti yhä Ivan Iljitš. Asetahan vielä tuo tyyny alleni. Gerasim teki näin. Kohotti jälleen isäntänsä sääriä ja työnsi tyynyn hänen allensa. Taas tuntui Ivan Iljitšistä niin suloiselta sen aikaa, kun Gerasim piteli hänen jalkojaan ylhäällä. Kun palvelija laski ne alas, tuntui hänestä taas pahemmalta. Gerasim, sanoi hän hänelle, oletko nyt hyvin töissä kiinni? En suinkaan, herra tuomari, vastasi Gerasim kaupunkilaispuhetta tavoitellen. Mitä tehtäviä sinulla vielä on? Mitäpäs tehtäviä minulla olisi? Kunhan vain halot käyn pilkkomassa huomiseksi, niin olen kaikki päivän työt tehnyt. Pitele sitten jalkojani vielä vähän, niin kuin äsken ylhäällä, saatatko? Miksikäs ei, käyhän se laatuun. Gerasim kohotti jalat ylöspäin, jolloin potilaasta taas tuntui, että tämä asento huojensi kipua. Milloinkas sinä ne halot sitten hakkaat?
älkää hän nyt niistä huolehtiko. Kyllä tästä keritään. Ivan Iljitš käski Gerasimin istuutua ja pidellä jalkoja sekä puheli hänen kanssaan. Ja kummallista se vain oli, että hänestä tuntui niin hyvältä niin kauan, kun Gerasim hänen jalkojaan noin piteli. Siitä lähtien kutsui Ivan Iljitš tuostakin Gerasimin huoneeseensa pitelemään jalkoja hartioilla ja puheli mielellään hänen kanssaan. Gerasim noudatti pyyntöä myös mieluisasti, tehden työnsä niin ketterästi ja vaatimattoman. Hyvän tahtoisesti, että se paljon lauhdutti Ivan Iljitšin mieltä. Kaikkien muiden ihmisten terveys, voima ja elämän reippaus loukkasi Ivan Iljitšia, mutta tämän Gerasimin reippaus ei häntä ensinkään katkeroittanut, vaan päinvastoin rauhoitti. Ivan Iljitšin suurimpana sielun kärsimyksenä oli valhe. Tuoi kaikkien ties miksi hyväksi tunnustama valhe, että hän on ainoastaan sairas, mutta ei muka kuole, ja että hänen on vain oltava rauhallinen ja noudattaminen parannusohjeita, josta muka sitten jotakin hyvää seuraa. Mutta hänpä tiesi, että tehtiinpä mitä tahansa, siitä ei muuta seuraa kuin vielä kiduttavampia kärsimyksiä ja kuolema. Ja tuo valhe vaivasi häntä. Häntä vaivasi se, ettei tahdottu tunnustaa sitä, minkä kaikki tiesivät, kuten hänkin, vaan tahdottiin syöttää häntä valheilla tässä kauheassa asemassa ja pakotettiin hänet itsensäkin ottamaan osaa tähän valheeseen. Valhe, tämä hänen kuolemansa aattona sepitetty valhe, joka alensi tuon kamalan juhlallisen totuuden kaikkien heidän ylellisyyksiensä, vieraspitojensa ja herkuttelujensa tasalle. Se tuntui Ivan Iljitšistä kauhean kiduttavalta. Ja monta kertaa totta tosiaan, kun he näitä metkujaan hänen edessään harjoittivat. Oli hän ihan huudahtamaisillaan heille, heretkää valehtelemasta. Sillä te tiedätte yhtä hyvin kuin minä, että minä kuolen, siis heretkää ainakin valehtelemasta. Mutta hänellä ei ollut koskaan rohkeutta tätä sanoa. Hän huomasi koko ympäristönsä pitävän tätä hänelle niin hirmuista, kuolintoimintaa vain satunnaisen, ikävyytenä tai ehkä samankaltaisena epähienoutena, jona pidetään esimerkiksi sitä, jos joku ihminen astuu sisään hienoon vierassalonkiin ja levittää ympärilleen pahaa hajua. Hän huomasi, että juuri sama hienosto, jota hän koko ikänsä oli palvellut, nyt polki hänet jalkainsa alle. Lisäksi huomasi hän, ettei kukaan häntä säälinyt sen tähden, ettei kukaan tahtonut edes ymmärtää hänen asemaansa. Gerasim yksin ymmärsi hänen asemansa ja sääli häntä. Ja sen tähden oli Ivan Iljitšin hyvä olla ainoastaan Gerasimin seurassa. Hänen oli hyvä olla, kun Gerasim toisinaan yöt läpeensä piteli hänen jalkojaan tahtomat. Mennä nukkumaan ja puheli, suvaitkaa olla huolehtimatta, Ivan Iljitš, kyllä. Minä vielä ehdin tarpeekseni nukkua milloin taas äkkiä, ruveten häntä sinuttelemaan. Lisäsi, ka enhän mie sinua näin hoiteleisi, jollet se olisi niin kipeä. Gerasim yksin ei valehdellut, ja kaikesta näkyi, että yksin hän älysi mitä asia koski eikä hän pitänyt tarpeellisena sitä salata, vaan suorastaan säälitteli heikoksi riutunutta herransa. Kerranpa hän sen suoraan sanoikin, kun Ivan Iljitš häntä pois toimitteli. Kaikki me kerran kuolemme. Onhan luonnollista, että minä, joka olen terve, rasitan itseäni teidän tähtenne. Näin hän lausui ilmaisten sanoillansa sen, ettei hän pidä rasitustansa raskaana nimenomaan sen tähden, että hän sen uhraa kuolemaa tekevän ihmisen hyväksi, vaan hän toivoo, että hänenkin hyväkseen, sit kun se aika tulee, joku uhraa saman vaivan. Paitsi mainittua valhetta tai juuri sen seurauksena tuotti Ivan Iljitšille mielenkidutusta kaikista enin se, ettei kukaan häntä niin säälinyt kuin hän itse tahtoi. Hänellä oli näet hetkiä, jolloin hän pitkällisten kärsimysten jälkeen, vaikka kovasti häpesikin, sitä tunnustaa sydämessänsä himoitsi, että joku häntä hellästi säälisi aivan kuin sairasta lasta. Ja vaikka hän tiesi olevansa arvokas harmaapartainen oikeuden jäsen ja että tämä siis oli mahdoton haave, niin hän kuitenkin sitä himoitsi. Hänen suhteensa Gerasimiin lähentelikin hiukan tätä haavetta, ja sen tähden se häntä lohdutti. Mutta saattoi sattua, että kun Ivan Iljitšillä parhaillaan oli tollainen hellyyden hetki, jolloin hänen teki mieli itkeä ja ottaa vastaan hyväilyjä ja säälinosoituksia, huoneeseen astui hänen virkatoverinsa oikeudenjäsen Šebek ja sen sijaan, että olisi itkenyt ja sydäntään hellitellyt, hän yhtäkkiä tekeytyi totisen ankaraksi, syvämietteiseksi kasvoiltaan, ja alkoi hitaasti lausua ajatuksiaan kassatsioni-päätöksen merkityksestä pysyen järkähtämättömänä mielipiteissään. Kaikki tämä häntä ympäröivä valhe, ja kaikista enin se valhe, jonka hän omassa itsessään huomasi, myrkytti Ivan Iljitšin viimeiset elinpäivät, chapter 8, oli Sen tiesi vain siitä, että Gerasim poistui huoneesta ja sisään astui lakeja Piotr, sammutti yökynttilät, avasi yhden ikkuna uutimista sekä alkoi hiljakseen siivota huonetta. Se oli muuten samantekevä mikä aika vuorokaudesta nyt oli, tai mikä viikonpäivä, sillä kaiken himmensi tuo jäytävä, silmänräpäykseksikään herkeämätön kipu. Tuo tunne toivottomasti pois riutuvasta, valheellisesta elämästä ja lähestyvästä, hirveästä, vihatusta kuolemasta, joka yksin oli totta. Viikot, päivät ja vuorokauden tunnit eivät tässä merkinneet mitään.
Tahtooko herra teetä, kysyi palvelija. Hän näkyi sitä kysyvän vain sen vuoksi, että herrasväillä on tapana aamuisin juoda erityistä ainetta, mietti sairas ja vastasi lyhyesti, en tahdo. Ettekös halua siirtyä sohvaan? Hänen näkyy pitävän laittaa kamari korjuuseen, jonka vuoksi minä tässä olen tiellä likaamassa ja epäjärjestystä aikaan saamassa, ajatteli potilas ja vastasi vain, en halua, jätä minut rauhaan. Lakeija touhusi vielä jonkun aikaa huoneessa. Ivan Iljitš kurotti kättään ja sen huomattuaan lähestyi Pjotr häntä kuuliaisesti. Mitä haluatte? Annas kelloni. Pjotr haki kellon, joka oli aivan vuoteen vieressä ja ojensi hänelle. 8:30. Eivätkö muut vielä ole nousseet? Eivät suinkaan, herra tuomari. Nuori herra on mennyt kouluun ja rouva on käskenyt itseensä herättää vasta sitten, jos te häntä kaipaatte. Menenkös herättämään? Älä, ei tarvitse. Enkö hän sentään maistaisi teetä? Ajatteli hän. Tuoppa sitä teetä, sanoi hän ääneen. Pjotr yritti poistumaan ovesta. Ivan Iljitš rupesi yksin jäänti hirvittämään. Millä häntä pidättäisin? Niin, lääkkeet. Hoi Pjotr, annas ensin minulle lääkkeitä. Kukas tiesi vielä lääkkeetkin auttavat, ajatteli potilas. Hän otti lusikan ja kulautti kurkkuunsa. Eikö mitä, ei ne auta. Se on kaikki roskaa ja petosta, päätti hän, heti kun oli tuntenut suussaan tutun tuon äitelän, iljettävän maun. Ei, en minä sitä saata uskoa. Mutta miksi tämä kipu, jospa se hetkeksikään helpoittaisi, ja hän alkoi voihkia. Pjotr kääntyi takaisin. Ei, mene sinä nyt vain ja tuo teetä, Pjotr läksi. Jäätyään yksin voihkaili Ivan Iljitš ei niinkään paljon kipun tähden, vaikka se olikin kauhea kuin sisällisten tuskien tautta. Yhtä ja samaa yöt ja päivät pitkään. Jospa se tapahtuisi edes pikemmin. Mikä niin? Kuolema, pimeys, ei, ennen mikä muu hyvänsä kuin kuolema. Kun Pjotr astui sisään teetarjottiminen katsoa tuijotti Ivan Iljitš kotvan. Aikaa sekamielin häneen käsittämättä kuka hän oli ja mitä hän siihen tuli. Pjotr joutui hämilleen tästä katseesta ja vasta sitten kun sairas sen huomasi tointui hän tajuntaansa. Niin, sopersi hän. Vai teetä, hyvä on, laskehan pöydälle. Mutta auta mua sitten peseytymään ja muuttamaan puhdasta paitaa. Ja Ivan Iljitš alkoi peseytyä pitäen levähdyslomia, pesi hän kätensä, kasvonsa, puhdisti hampaansa, alkoi sukia hiuksia ja katsahti peiliin. Häntä hirvitti varsinkin se, kun hiukset niin litistyivät vasten kalpeata otsaa. Kun hänelle muutettiin paitaa, tiesi hän, että hänestä on tuntuva vielä hirveämmälle, jos hän katsahtaa ruumiiseensa, eikä sen tähden itseensä katsonut. Vihdoin oli kaikki tehty. Hän puki yllensä yöviitan, kääriytyi vaippaan ja istahti nojatuolin teen ääreen. Hetken tunsi hän itsensä virkeäksi, mutta heti kun rupesi juomaan teetä, tuntui sama maku suussa, sama kipu kyljessä. Hän joi väkisten lasinsa pohjaan ja paneutui taas maata, oikaisten jalkansa suoriksi. Hän paneutui maata ja päästi Pjotrin luotaan. Yhtä ja sama. Milloin välkähtää toivon pisara, milloin kuohahtaa epätoivon meri, ja yhä vain. Jäytää tuska ja kipu, ja jokainen hetki on toinen toisensa kaltainen. Yksikseen on kauhean tuskallista olla, tekee mieli kutsua joku luokseen, mutta hän tietää edeltäpäin, että toisten läsnä ollessa on vielä tukalampi. Jospa saisi jälleen vaikka morfiinia, jotta voisi unhoittaa kaiken surkeuden. Annas kun sanon tohtorille, että hän keksisi vielä jotain tehoavaa. Sillä näin on ihan mahdotonta. Siten vietti hän pari tuntia, mutta silloin kilahti soitto etehisessä. Oi jospa se olisi tohtori. Aivan oikein tohtori se oli, nuorekas, reipas, lihavahko, iloinen herrasmies, jolla olivat sellaiset kasvojen ilme, kuin olisi hän tahtonut sanoa, että mitä te siellä tyhjää säikähditte, kyllä heti teille kaikki laitamme. Tohtori tietää vallan hyvin, ettei tällaisen naaman näyttäminen täällä kelpaa, mutta hän on nyt kerran sen iäkseen päällensä pukenut. Eikä voi sitä pois riistää, aivan kuin ihminen, joka jo aamulla on pukeutunut hännystakkiin ja ajelee vierailuilla koko päivän. Tohtori hieroo käsiään reippaana ja luottamusta herättävänä. Minulla on kylmä. Siellä on raikas pakkanen ulkona. Antakaahan jahka ensin lämmittelen, sanoo hän. Kasvoillaan sellainen ilme, että kunhan tässä vähän ehtii lämmetä, niin kyllähän sitten muka heti laittaa asiat kuntoon. No, kuinkas nyt on, kysyy hän sitten. Ivan Iljitš tuntee, että tohtorin oikeastaan tekee mieli kysyä, että kuinkas nyt hurisee, mutta että hänkin tuntee, ettei niin kehtaa sanoa, ja sen tähden vain kysyy, kuinka olette yönne maannut. Ivan Iljitš katsoo tohtoriin ikään kuin aikoen kysyä, etkö sinä koskaan ole häpeävä valehtelemistasi. Matta tohtori ei ole ymmärtävinään hänen ilmettänsä. Ja Ivan Iljitš sanoo, vointini on yhtä kamala kuin ennenkin, kipu ei hellitä, ei herkeä. Ettekö voisi jotakin keksiä? Noin te sairaat aina puhutte. No, nyt kai olen kylliksi lämminnyt eikä huolellisinkaan Praskovia Fjodorovna voisi väittää minun lämpömäärääni vastaan.
Siispä sallikaa minun teitä tervehtiä. Ja tohtori puristaa potilaan kättä, ja jättäen tuonnoisen leikillisyytensä alkaa tohtori totisin kasvoin tutkia ja tunnustella potilasta, valtasuonta, lämpöastetta, ja taas alkavat nuot koputukset ja kuulostukset. Ivan Iljitš tietää lujasti ja varmasti, että kaikki tuo roskaa ja pelkkää petosta, mutta kun tohtori polvilleen asettuen, kurottaiksen hänen ylitsensä, likistäen korvansa milloin ylemmä, milloin alemma ja sangen merkitsevin naamoin teettää hänellä kaikenlaisia voimisteluliikkeitä, niin Ivan Iljitš antautuu tähän vastustamatta aivan kuten hän ennen on suostunut advokaatti puheisiin, silloin kun hän jo sangen hyvin tiesi, että he suorastaan valehtelevat, sekä syyn miksi he valehtelevat. Tohtorin seistessä näin polvillaan sohvalla, ja vielä viimeistellessä koputuksiaan alkoi ovelta päin kuulua silkkileningin kahinaa ja rouvan ääntä, kun tämä nuhteli Piotria siitä, ettei hänelle oltu ilmoitettu tohtorin saapumisesta. Praskovia Fjodorovna astuu sisään, suutelee miestään ja alkaa heti vakuuttaa, että hän on jo aikaa sitten noussut ja että hän vain väärinkäsityksen tähden on ollut näkymättömissä tohtorin tullessa. Ivan Iljitš katsoo vaimonsa tarkastellen häntä kiireestä kantapäähän ja lukien hänelle viaksi sekä hänen valkoisen hipiänsä, että täyteläisyytensä, hänen kättensä ja kaulansa puhtauden, hänen hiustensa kiillon ja elonvirkeiden silmänsä loisteen. Ja hänen kosketuksensa häneen panee hänet värisemään vihasta, joka hänessä tulvahtaa vaimonsa vastaan. Vaimon suhde miehensä ja hänen sairautensa on yhä entisellään, kuten tohtori on muodostanut itselleen suhteen potilaisiinsa, jota hän ei enää voi muuttaa. Samoin on hänkin luonut itselleen erikoisen suhteen miehensä, sellaisen, ettei mies muka tee mitä pitäisi ja on itse syypää sairautensa, vaan hän koettaa rakkaudella. Häntä taivuttaa terveyttään hoitamaan, eikä voi enää muuttaa suhdettaan häneen. Niin, eihän hän tottele eikä ota lääkkeitä aikoinaan, ja varsinkin paneutuu hän maata sellaiseen asentoon, joka on hänelle varmaankin vahingollista, jalat ylöspäin. Ja hän kertoi, kuinka hänen miehensä toimittaa Gerasimin pitelemään jalkojaan ylhäällä. Tohtori hymyili lempeän, halveksivasti. Mitäpäs sille taitaa, että nuo sairaat toisinaan keksivät moisia tuhmuuksia, mutta heille voi antaa anteeksi. Kun tutkimus oli loppunut, katsoi tohtori kelloansa, ja silloin Praskovia Fjodorovna selitti miehellensä, että niin kuin tahtokoonpa tämä tahi ei, mutta nyt hän on kutsunut kuuluisaa tohtoria heillä käymään, ja he tulevat yhdessä tämän Mihail Davidovicin kanssa, niin nimitettiin jokapäiväistä tohtoria tutkimaan ja tuomitsemaan sairaan tilaa. Älä sinä nyt enää huoli vastustella. Minä teen sen itseni tähden, sanoi hän ivallisesti, antaen tuntea, että hän tekee kaiken miehensä takia, joten ei tällä ole oikeutta sitä häneltä kieltää. Sairas oli vaiti ja rypisti otsaansa. Hän tunsi, että tuo valhe, joka häntä ympäröitsi, oli niin sekasotkuinen, että oli enää vaikea mitään erottaa. Kaiken, mikä miestä koski, oli vaimo tekevinään ainoastaan itsensä tähden, ja niin hän todella tekikin, mutta puheessaan toi hän sen esiin sillä tavalla, että toisen täytyy saada asiasta aivan päinvastainen käsitys. Kello 12:12 päivällä saapui todella kuuluisa tohtori taloon. Jälleen pantiin toimeen kuulostuksia ja tärkeitä keskusteluita sekä läsnä että toisessa huoneessa ja kysymyksiä ja vastauksia yhtä merkitsevin naamoin kuin ennenkin, niin että jälleen tuon todellisen elämän ja kuoleman tutkimuksen asemesta, mikä potilaalle nyt olisi ollut tärkeintä, syntyi kysymys munaskuista ja umpisuolesta, jotka olivat jotenkin nousseet kapinaan, jota kukistamaan nyt ryhtyivät molemmat tohtorit saadaksensa ne muka taas järjestykseensä. Kuuluisa tohtori lausui hyvästit vakavan, mutta ei toivottoman näköisenä arkaan kysymykseen, jonka Ivan Iljitš häneen kohotetuin kauhusta ja toivosta välkkyvin silmin teki, että onko mahdollisuutta terveeksi tulemiseen. Vastasi hän, ettei tietysti takuuseen voi mennä, mutta että mahdollisuus on olemassa. Toivon katse, jolla Ivan Iljitš seurasi tohtoria tämän pois lähtiessä, oli niin sääliä herättävä, että Praskovia Fjodorovna sen nähdessään vielä tyrskähti itkuunkin poistuessaan toiseen huoneeseen maksaaksensa palkkion kuuluisalle tohtorille. Sitä hengen korkenemusta, minkä tohtori Toivon herätyksellään oli aikaan saanut, ei kuitenkaan kauan kestänyt. Siinä oli jälleen sama huone, samat taulut, uutimet, seinäpaperit, rohtopullot ja sama oma kolottava kärsivä ruumis, ja Ivan Iljitš alkoi voihkia, kunnes hänelle tehtiin sisäänruiskutus, jolloin hän vaipui unenhorroksiin. Kun hän taas tointui, oli jo alkanut hämärtää, ja hänelle kannettiin päivällisruoka eteen. Vaivoin sai hän syödyksi lientä, ja sitten oli kaikki taas kuin ennenkin, ja edessä pitkä, ikävä yö. Päivällisen jälkeen kello 7 astui hänen huoneeseensa Praskovia Fjodorovna puettuna, ikään kuin iltamaan, paksut rinnat piukalle kiristettyinä puuderin jälkiä kasvoillaan. Hän oli jo aamulla muistuttanut miehelleen heidän lähdöstään teatteriin sinä iltana. Oli näet Sara Bernhardtin vierailunäytäntö, ja heillä oli tilattuna aitio,
jonka Ivan Iljitš oli ennen kehottanut hankkimaan. Nyt oli hän sen unhoittanut, ja puolisonsa puku häntä loukkasi, mutta hän salasi loukkautumisensa, koska muisti itse tyrkyttäneensä heitä hankkimaan aition ja menemään sinne sen tähden, että teatterissa käynti oli lapsille kasvattavaa ja tuotti esteettistä nautintoa. Itse tyytyväisenä, mutta hiukan kuin syyllisenä astui Praskovia Fjodorovna nyt sisään. Istahti miehensä vuoteen viereen. Tiedusti hänen terveyttään, tehden sen kuten sairaasta näytti vain kysyäkseen, eikä suinkaan saadakseen tietää, sillä hän tiesi hyvin, ettei ollut mitään uutta kuultavaa ja alkoi selittää. Ettei hän mitenkään tahtoisi mennä teatteriin, vaan koska aitio kerran on ostettu ja koska sinne menevät myös Helena ja tytär Ynnä, tyttären sulhanen, tuomari Petristchevnin on mahdotonta päästää heitä yksikseen. Tietysti olisi hänen paljon hauskempi jäädä istumaan tänne miehensä kanssa, kumpa tämä nyt vain hänen poissa ollessaan tekisi tohtorin määräysten mukaan. Niin, ja Fjodor Dmitrievich sulhanen haluaisi myös tulla tänne sisään. Saapiko hän tulla? Ja Liisa myös. Tulkoot vain. Tytär astui sisään juhlapukimessa, yläruumis kokonaan paljastettuna, tuo nuori ruumis, joka niin tuotti potilaalle kärsimystä. Mutta hän oli sen pannut tahallaan näytteille. Kuinka hän olikaan terve ja voimaa uhkuva, kuinka hän olikaan rakastuksissaan sulhaseensa, ja vihasi tautia, kärsimystä ja kuolemaa, jotka häiritsivät hänen onneansa. Myös Fjodor Dmitrievich astui sisään, puettuna hännystakkiin, tukka käherrettynä, ala kapoul, pitkä, jäntevä kaula, tiiviisti valkoiseen kaulukseen, kiristettynä, äärettömän avara hohtavan valkoinen rintamus pullollaan ja vankat koivet ahtaisiin mustiin housuihin pujotettuina. Tätä komeutta lisäsi vielä yksi käteen pinnistetty valkohansikas ynnä kokoon laskettava silkkihattu kainalossa. Heidän perässään kyhni sisään huomaamatta myös kimmastipoikainen, yllään uutukainen univormu, hänkin poloin, hansikkaat käsissään sekä kauheat sinelmät silmäin alla, joiden merkityksen Ivan Iljitš tiesi. Poika oli aina ollut isänsä mielestä surkuteltava olento. Hänen säikähtyneessä ja kipua tajuavassa katseessaan oli jotain hirvittävää. Paitsi Gerasimia osasi Ivan Iljitšin mielestä yksin Volodya häntä ymmärtää ja sääliä. Kaikki istuutuivat ja tiedustivat jälleen potilaan terveyttä. Syntyi äänettömyys. Liisa kysäsi äidiltään teatterikiikaria, jonka johdosta syntyi heidän välillään kiistelyä siitä, kuka sen oli korjannut ja minne. Tämä aikaan sai ikävän mielialan huoneessa. Fjodor Dmitrievich kysyi Ivan Iljitšiltä, oliko tämä koskaan nähnyt Sara Bernhardtia. Ivan Iljitš ei ensin käsittänyt, mitä häneltä kysyttiin, vaan vastasi sitten, ei, oletteko te jo hänet nähnyt? Kyllä, kappaleessa Adrien Lecouvreur. Praskovia Fjodorovna tiesi huomauttaa, että mainittu näyttelijätär on mainio. Varsinkin eräässä kappaleessa tytär lausui vastaväitöksen. Ja niin alkoi keskustelu kuuluisan näyttelijättären kauniista ja luonnollisesta näyttelemistaidosta, tollainen keskustelu, mikä on aina ja iäti sama. Kesken keskustelua tuli Fjodor Ivanovits katsahtaneeksi Ivan Iljitšiin ja vaikeni. Muut loivat myös häneen silmänsä ja vaikenivat. Ivan Iljitš katsoi välkähtelevin silmin, suoraan eteensä silmin nähtävästi vihastuksissaan heihin. Tämä täytyi korjata, mutta sitä oli mahdoton mitenkään korjata. Täytyy jotenkin tehdä loppu tästä äänettömyydestä. Kukaan ei siihen tahtonut rohita ryhtyä, kaikki alkoi hirvittää, että joku säädyllisyyden valhe äkisti raukeaa rikki, ja kaikille käypi selväksi se, mikä todella on olemassa. Liisa rohkaisi itsensä ensimmäiseksi katkaisten vaitiolon. Hän koetti peittää sen, mitä kaikki tunsivat, mutta puhui varomattomasti. Jos aiomme joutua teatteriin, niin kyllä nyt aika lähteä, sanoi hän katsahdettuaan kellonsa, joka oli isän antama lahja, ja hymyille. Tuskin huomattavasti, vaikka merkitsevästi sulhaselleen, joka yksin mahtoi. Tietää sen hymyn tarkoituksen, nousi ylös kahisuttaen hameitaan. Kaikki nousivat, hyvästelivät ja lähtivät pois. Kun he olivat menneet, tuntui Ivan Iljitšistä helpommalta, valhetta ei ollut. Se oli poistunut heidän mukanaan, mutta kipu oli jäänyt jäljelle. Tuo sama kipu, tuo sama kauhu tekivät, ettei mikään tuntunut keveämmältä eikä raskaammalta, mutta yleisvointi paheni pahenemistaan. Jälleen kului hetki hetken perästä, tunti tunnin perästä äärettömässä yksitoikkoisuudessa, ja yhä hirveämmäksi kävi tuo välttämätön loppu. Niin, lähettäkää sieltä Gerasim tänne, vastasi potilas Piotrin kysymykseen. Chapter 9. Myöhään yöllä palasi rouva kotiin. Hän hiipi varpaisillaan miehensä huoneeseen, mutta tämä kuuli kuitenkin hänen tulonsa, avasi silmänsä ja sulki ne taas kiireesti. Rouva tahtoi lähettää Gerasimin pois ja jäädä itse istumaan miehensä viereen, mutta tämä sanoi silmiään raottaen, ei, mene itse, kärsitkö sinä kovin, samapa se, ota oopiumia. Potilas suostui ja joi, vaimo poistui. Noin kello 3 saakka oli Ivan Iljitš kiduttavassa horrostilassa. Hänestä tuntui, että häntä koetetaan kipuineen pistää johonkin ahtaaseen, syvään, mustaan säkkiin ja pujotetaan yhä syvemmälle, mutta ei saada pohjan asti työnnetyksi.
ja tämä kauhea toimitus tuottaa hänelle kärsimystä. Hän pelkää eikä tahdo vajota sinne. Hän taistelee vastaan ja koettaa pelastua. Ja kas, yhtäkkiä ikään kuin revähtää hän rikki ja syöksyy alas ja herää. Sama Gerasim istuu yhä hänen vuoteensa jalkopäässä, torkkuen kaikessa rauhassa. Ja kärsivällisyydessä ja potilaan laihtuneet jalat, sukkiin pistettyinä, lepäävät kohotettuina hänen hartioillaan. Sama kynttilä varjostimineen tuikuttaa hänen vieressään, ja sama katkeamaton kipu kolottaa hänen ruumiissaan. Mene pois, Gerasim, lopertaa sairas. Eikö mitä, kyllä minä tässä istun. Ei tarvitse, mene pois. Hän antoi jalkansa liuskahtaa alas hartioilta, paneutui kyljelleen nojautuen. Kyynäspäätänsä vasten ja tunsi viiltävää sääliä omaa itsensä kohtaan. Hän odotti vain sitä, että Gerasim poistuisi viereiseen huoneeseen heittääkseen hänet rauhaan, mutta ei jaksanut itsensä kauemmin pidättää, vaan raukesi itkemään kuin lapsi. Hän itki omaa avuttomuuttaan, omaa kauheata yksinäisyyttään, itki ihmisten julmuutta ja Jumalan näkymättömyyttä. Minkä tähden sinä kaiken tämän olet tehnyt? Minkä tähden olet minut tänne tuonut? Mistä syystä niin kauheasti minua kidutat? Vastausta ei hän odottanutkaan, vaan hän itki sitä, ettei vastausta ole eikä koskaan tule. Kipu nousi jälleen, mutta hän ei hievahtanutkaan eikä huutanut hoitajansa. Hän jupisi itsekseen. Lyö vielä, lyö vain. Mut mistä syystä minua lyöt? Mitä minä sulle olen tehnyt, mitä? Sitten hän asettui, herkesi ei ainoastaan itkemästä, vaan myös hengittämästä, ja jännitti huomionsa kokonaan yhteen kohti, aivan kuin olisi hän kuunnellut ääntä, joka ei puhunut äänteiden avulla, vaan sielun ääntä, ajatusten kulkua, mikä hänen hengessään nousi. Mitä sinä tahdot? Oli ensimmäinen selvä, sanoilla ilmaistava käsite, minkä hän kuuli. Mitä tahdot? Mitä tahdot sinä? Toisti hän itselleen. Mitäkö? Sitä, ettei tarvitsisi kärsiä, sitä, että sais elää, kuului vastaus. Ja hän antautui jälleen niin jännitetyn sisällisen huomionteon valtaan, ettei edes kivun tunto saanut häntä siitä irti houkutelluksi. Elää, kuinka elää, kysyi sielun ääni. Niin, elää sillä tavalla kuin minä ennen elin hauskasti ja hyvästi. Kuinkas hauskasti ja hyvästi sinä sitten ennen elit, kysyi ääni. Ja hän alkoi mielikuvituksessaan valikoida parhaita hetkiä tuosta hauskasta elämästä. Mutta, kummallinen asia, nämä parhaimmat hauskan elämän hetket eivät nyt lainkaan näyttäneet siltä, miltä ne olivat näyttäneet silloin. Ei yksikään niistä ollut entisensä veroinen, paitsi ensimmäisiä lapsuuden muistelmia. Siellä lapsuudessa oli näkyvissä jotakin todella saloista, jolla olisi voinut elää, jos se aika olisi voinut palata. Mutta sitä ihmistä, joka tätä suloista oli kokenut, ei enää ollut. Se oli vain kuin muisto jostakin toisesta. Heti kun alkoi se, minkä tuloksena oli nykyinen hän, Ivan Iljitš, niin kaikki silloiset riemut sulivat nyt tyhjiin hänen silmissään ja muuttuivat joksikin mitättömäksi ja usein iljettäväksi. Ja kuta kauemmaksi lapsuudesta, kuta likemmäksi nykyisyyttä hän oli tullut, sitä mitättömämmiksi ja arveluttavammiksi olivat elämän ilohetket käyneet. Niin oli ollut jo kouluajoista alkaen. Tosinhan siellä oli ollut jonkun verran vilpitöntä hyvääkin, oli ollut hilpeyttä, ystävyyttä ja toiveita, mutta ylemmillä luokilla oli jo ollut harvemmin näitä hyviä hetkiä. Sitten ensimmäisenä palveluskautena kuvernöörin kansliassa oli jälleen ilmaantunut noita hyviä hetkiä, ne olivat noita lemmenmuisteloita, sen jälkeen oli kaikki taas hämmentynyt ja hyvä oli jäänyt jäljelle yhä niukemmin. Siitä eteenpäin oli hyviä hetkiä ollut tarina vieläkin vähemmän kuin ennen ja kuta kauemmas hän oli päässyt, sitä köyhemmäksi oli hänen sisäinen elämänsä muuttunut. Naimisiin meno niin yhtäkkiä myös pettymys ja vaimon suusta tuntuva haju ja aistillisuus ja teeskentely ja sitten tuo koneellisen kuollut virka ja rahahuolet ja niin vuosi ja niin 2 ja niin 10 ja niin 20 yhtä menoa ja yhtä yksitoikkoisesti. Aivan kuin olisi hän kulkenut koko ajan alas mäkeä, kuvitellen kulkevansa ylös vuorelle. Niinpä se oli ollutkin. Yleiseltä kannalta katsoen oli hän kulkenut ylös vuorta, mutta samalla tasalla. Hänen allaan oli elämäkin paennut ja siinä nyt tulokset kuole pois. Mutta mitä se sitten on ja miksi se niin on? Mahdotonta, aivan mahdotonta, että niin mieletön, niin mitätön olisi elämä. Ja jos se kuitenkin olisi niin mitätön ja mieletön, niin miksikä täytyy kuolla ja kuolla kärsien? Jotakin tässä on hullusti. Kentiesi minä en ole elänyt niin kuin pitää. Juolahti yhtäkkiä hänen päähänsä. Mutta kuinka en olisi elänyt oikein, kun kerran olen tehnyt kaikki, kuten vaaditaan, puheli hän itselleen, karkoittaen heti paikalla luotaan tuon elämän ja kuoleman, koko arvotuksen ainoan ratkaisun, pitäen sitä peräti mahdottomana seikkana. Mitä sinä nyt tahdot? Elääkö ja millä tavalla? Silläkö tavalla kuin elät virastossasi, kun oikeudenpalvelija julistaa, korkea oikeus tulee, oikeus, oikeus, toisteli hän itsekseen, kas tässä se korkea oikeus. Mutta enhän minä ole syyllinen. Kirkasi hän kiukuissaan, mistä syystä minut tuomitaan.
ja hän lakkasi itkemästä, ja kääntäen kasvonsa seinään päin rupesi miettimään sitä yhtä ja samaa asiaa, että minkä tähden ja mistä syystä koko tämä kauheus on tullut. Mutta kuinka paljon tahansa hän miettikin, vastausta vain ei hän löytänyt. Ja kun hänen mieleensä juolahti, mikä usein ennenkin oli hänen mieleensä juolahtanut, nimittäin se ajatus, että kaikki muka johtui siitä, ettei hän ollut elänyt oikein, niin hän heti sai sen oudon ajatuksen karkoitetuksi, muistamalla kuinka säännöllistä elämää hän aina oli viettänyt. Chapter 10. Kului vielä 2 viikkoa. Ivan Iljits ei enää noussut sohvaltaan, jossa hän nyt mieluummin lepäsi kuin vuoteessa. Maaten melkein koko ajan kasvot seinäänpäin käännettyinä koki hän yhä samoja selittämättömiä kärsimyksiä, miettien yhä samaa ratkaisematonta ajatustaan. Mitä tämä on? Onko todella totta, että se on kuolema? Ja sisällinen ääni vastasi, kyllä se on totta, mistä syystä nämä vaivat. Ja ääni vastasi ilman vain, ei mistään syystä. Sen pitempiä sisällisiä tutkisteluita ei hänellä ollut. Sairautensa alusta asti, siitä saakka kun Ivan Iljits ensi kerran ajoi lääkäriin, oli hänen elämänsä jakautunut 2 vastakkaiseen suuntaan, jotka vuorotellen vaihtelivat, milloin hän epätoivoisena odotti tuota käsittämätöntä, ja kauheaa kuolemaa, milloin hän täynnänsä toivoa ja harrastusta. Teki huomioita oman ruumiinsa toiminnasta, milloin väikkyi hänen silmänsä. Edessä pelkkä munaskuu tai umpisuoli, joka oli ajaksi kieltäytynyt täyttämästä velvollisuuksiaan, milloin aukeni hänen allaan tuntemattoman. Kuoleman hirveä kuilu, josta ei voinut mitenkään pelastua. Nämä 2 mielialaa olivat heti taudin alusta asti sekaantuneet toinen toiseensa, mutta kuta pitemmälle tauti kehittyi, sitä arveluttavammiksi ja hurjemmiksi muuttuivat mielihoureet munaskuusta, ja sitä tosioloisemmaksi kävi lähestyvän kuoleman tunto. Kannattipa nyt muistella sitä, mikä hän oli ollut 3 kuukautta takaperin, ja sitä, mikä hän oli nyt muistella, kuinka hän aste asteelta oli kulkenut myötämäkeen, jotta kaikki toivon mahdollisuus sitä mukaan murtuisi. Yksinäisyytensä viime aikoina, jolloin hän makasi kasvot sohvanselustaan päin käännettyinä, hämärästi, tajuten ympärillään suurkaupungin kuhinan ja lukuisten tuttavainsa ja omaistensa olemassaolon, tuon yksinäisyyden, jota suurempaa ei voinut missään olla, ei meren pohjalla eikä maan päällä sellaisen. Hirveän yksinäisyytensä viime aikoina, eli Ivan Iljits ainoastaan menneisyytensä muistoilla. Kuvan perästä tästä menneisyydestä nousi nyt hänen eteensä. Ne alkoivat aina likeisimmästä ja loppuivat kaukaisimpaan ajanhetkeen, lapsuuden aikaa, johon ne pysähtyivät. Jos Ivan Iljits sattui ajattelemaan esimerkiksi luumukeittoa, jota hänen nykyään tarjottiin syötäväksi, niin muisti hän samalla lapsuutensa aikuisia, tuoreita, rypistyneitä, ranskalaisia luumuja ja niiden erikoista makua ja mehevyyttä niitä imeskeltäessä luuhun asti, ja tämän makumuiston rinnalla kohosi koko sarja muita sen aikuisia muistoja, hänen hoitajattarensa, hänen veljensä, hänen leikkikalunsa, mitäs niistä? Se käy liian kipeää. Mutisi hän itsekseen ja siirtyi jälleen ajattelemaan nykyisyyttä, jossa häntä ensimmäisenä kohtasi nappi sohvanselustassa ja Safianin poimut. Safiani on kallista, mutta löyhää. Siitä oli heillä ollut riitaa vaimon kanssa, mutta toisenlainen se Safiani oli ja toisenlainen se riita silloin, kun me kerran revimme isäukon salkun ja saimme kuka käskiä, mutta mamma toi prenikoita. Ja taas pysähtyi kuva lapsuuden aikaan, ja taas koski se kipeä Ivan Iljitsiin. Ja hän koetti karkoittaa kuvat luotaan ja ajatella muita asioita. Ja samalla hänen sielussaan taas näiden muistojen rinnalla nousivat toiset kuvasarjat, jotka kertoivat hänen tautinsa kehityskulkua. Kuta kauemmas taaksepäin hän muisteli, sitä enemmän näki hän elämää sielläkin. Enemmän elämän hyvää ja enemmän itse elämää, mutta molemmat kuvasarjat sulivat yhteen. Ja hän ajatteli, niin kuin kidutukset pahenevat pahenemistaan, niin myös koko elämäkin on muuttunut muuttumistaan pahempaan päin. Ainoastaan yksi oli ollut valoisa pilkku siellä takanapäin elämän aamussa, mutta sitten oli se pikaisesti pimenemistään pimenny. Takaisinpäin suhteellisesti etäisyyksien neliöihin, ajatteli Ivan Iljits. Ja hänen mieleensä johtui luonnontieteellinen esimerkki kivestä, joka lentää alaspäin avaruudessa kasvavalla nopeudella. Elämä, tuo sarja paisuvia kärsimyksiä, syöksyy syöksymistään kohti loppua hirveämpään kärsimyksensä. Toisin sanoen, se olen minä, joka näin lennän alaspäin kohti kuolemaa. Hän vavahti, liikahti ja tahtoi vastustaa, mutta hän tiesi jo, että oli mahdotonta vastustaa ja loi jälleen nuot katsomisesta. Väsyneet silmänsä, joita hänen oli vaikea saada irti siitä, mikä hänen edessään häämötti sohvanselustaan ja odotti tuota hirmuista putoamista, tuota särkymyksensä iskua. Sitä on mahdoton vastustaa, jupisi hän itsekseen. Mutta jospa edes käsittäisi, miksi se on välttämätön, vaan sekin on mahdotonta. Sen voisi ehkä kuitenkin selittää, jos voitaisiin sanoa, että minä olen elänyt niin, kuten pitää. Mutta sitähän nyt tietysti on mahdoton tunnustaa, arvosteli hän itsekseen, muistaen elämänsä kaikkea laillisuutta, säännöllisyyttä ja säädyllisyyttä. Eihän sellaista voi edes otaksuakaan minunlaisestani miehestä,
Hymähti hän itsekseen huulillaan, ikään kuin joku olisi voinut nähdä tämän hänen hymynsä ja tulla petetyksi sen kautta. Ei ole kuin olekaan selitystä, mistä siis kärsimys ja kuolema, chapter 11. Niin kului 2 viikkoa. Näinä 2 viikkona tapahtui Ivan Iljitsin ja hänen vaimonsa toivoma tapaus. Petrischevkosi näet julkisesti tyttöä. Se tapahtui eräänä iltana. Toisena päivänä astui Praskovia Fjodorovna miehensä huoneeseen aikomuksessa saada hänelle jotenkin ilmaistuksi. Fjodor Dmitrievichin kosinta, mutta samana yönä oli potilaalle sattunut uusi käänne pahempaan päin. Praskovia Fjodorovna tapasi miehensä samalla sohvalla kuin ennenkin, mutta eri asennossa. Hän makasi nimittäin seljällään voivotellen ja katsoa tuijotti jäykästi suoraan eteensä. Rouva alkoi puhua lääkkeistä. Potilas siirsi katseensa häneen. Vaimo ei saanut loppuun sanotuksi sitä, mitä oli aikonut, sillä sellainen viha justi häntä kohtaan ilmeni tässä katseessa. Anna Kristuksen nimessä minun kuolla rauhassa, lausui sairas. Rouva yritti lähteä pois, mutta samalla astui tytärkin sisään ja meni tervehtimään isäänsä. Tämä katsahti tyttärensä samalla tavalla kuin tuonoin vaimonsa ja vastasi hänen. Terveyskysymyksissä kuivasti, että hän pian vapauttaa heidät kaikki itsestänsä. Molemmat naiset vaikenivat, istuivat vielä kotvan ja läksivät pois. Mekös tässä olemme syypäät, virkkoi Liisa äidilleen, aivan kuin me sen olisimme tehneet. Minun käy sääli pappaa, mutta tarvitseekos meitäkään kiusata? Tohtori saapui tavalliseen aikaan. Ivan Iljits vastaili hänelle lyhyesti on ja ei päästämättä hänestä vihaista katsettaan sekä sanoi lopuksi, tiedättehän ette voi vähääkään auttaa, siis jättäkää minut rauhaan. Voimme me helpoittaa kärsimyksiä, arveli tohtori. Ette toki sitäkään voi, antakaa minun olla. Tohtori poistui vierashuoneeseen ja ilmoitti Praskovia Fjodorovnalle, että siellä ovat asiat huonosti ja että ainoa keino on oopium lieventämään kärsimyksiä, jotka mahtavat olla kauheat. Tohtori puhui hänen ruumiillisten kärsimystensä kauheudesta, ja totta se olikin, mutta kauheammat hänen ruumiillisi. Kärsimyksiään olivat hänen siveelliset kärsimyksensä, sillä siinä oli hänen suurin kidutuksensa. Hänen siveelliset tuskansa aiheutuivat siitä, että edellisenä yönä kun hän sattui katsahtamaan Gerasimin unisiin, hyvän suopeisiin, jykeviin kasvoihin, hänen päähänsä. Äkisti oli iskenyt ajatus, mitäs, jos tosiaankin koko mun elämäni, minun itsetietoni. Elämäni ei olekaan ollut sellainen kuin sen olisi pitänyt. Hänelle oli iskenyt päähän, että se mikä hänestä ennen oli näyttänyt kerrassaan mahdottomalta nimittäin. Se, ettei hän olisikaan elänyt elämäänsä niin kuin olisi pitänyt, että se saattoi olla totta. Hänen päähänsä oli pälkähtänyt, että nuot hänen tuskin huomattavat taisteluyrityksensä. Sitä vastaan, mitä korkeammassa asemassa olevat ihmiset pitivät hyvänä, nuot hänen viattomat kapinayrityksensä, jotka hän aina heti oli karistanut niskoiltaan, että juuri ne saattoivatkin olla oikeutettuja ja että kaikki muu saattoi olla väärin. Myös hänen leipätoimensa, hänen elämänjärjestelmänsä, hänen perheolonsa kaikki. Nuot kulttuuriharrastukset ja virkaintoilut, kaikki se saattoi olla väärää. Kaikkea tätä oli hän koettanut itsensä edessä puolustaa, vaan nyt yhtäkkiä oli. Hän tuntenut, kuinka hataraa ja heikkoa se oli tuo, mitä hän oli puolustanut. Ei siinä ollut mitään puolustettavaa. Mutta jos se on näin, sanoi hän itsekseen, ja minä poistun elämästä siinä tiedossa, että olen turmellut kaiken, mikä mulle oli annettu, eikä tätä enää voi korjata, niin mitäs silloin? Hän kääntyi seljälleen ja alkoi aivan uudella tavalla läpitarkastella koko elämäänsä. Ja kun hän sitten aamun tullen näki lakeijan ja sen jälkeen vaimonsa, sitten tyttärensä, sitten lääkärinsä, niin jokainen heidän liikkeensä, jokainen heidän sanansa vahvisti hänelle oikeaksi sen totuuden, joka oli avautunut hänelle yöllä. Sillä hän näki heissä oman itsensä kaiken tuon, jolla hän oli elänyt, ja näki selvästi, ettei mikään ollutkaan mitään arvokasta, vaan kaikki oli kauhean suuri petos, joka oli pimittänyt sekä elämän että kuoleman. Tämä tietoon heräämys lisäsi hänen ruumilliset kärsimyksensä 10-kertaisiksi. Hän ähkyi ja heittelehti hän vuoteellansa ja repi vaatteita ympäriltään. Ne tuntui häntä puristavan niin, että hän niihin läkähtyi. Ja sen tähden vihasi hän heitä. Hänelle annettiin vahva annos oopiumia, josta hän vaipui horroksiin, mutta päivällisen aikaan alkoivat tuskat jälleen. Hän ajoi kaikki pois luotaan ja heittelehti hän puoleen ja toiseen. Vaimo tuli hänen luokseen ja sanoi, Jean, kulta, tee se minun tähteni, kuuletko minun tähteni. Se ei voi vahingoittaa, vaan auttaa usein, eihän se mitään haittaa. Useinhan terveetkin, Ivan Iljits avasi silmänsä suuriksi, mitä? Herran ehtoollistako, mistä syystä, ei tarvitse. Tai, no niin, rouva tillahti itkemään. Suostuthan, hyvä ystävä. Minä kutsun sen meidän papin, hän on niin lempeä. Hyvä, hyvä, olkoon menneeksi, sopersi sairas. Kun pappi oli käynyt ja ripittänyt hänet, niin hän pehmeni ja tunsi ikään kuin helpoitusta epäilyksistänsä. Ja sen johdosta kärsimyksistäänkin,
ja toivo täytti hänen sielunsa hetkeksi. Hän alkoi taas ajatella umpisuolta ja sen mahdollista parantamista. Kyynelet silmissä nautti hän ehtoollisensa. Kun hänet ehtoollisen jälkeen pantiin lepäämään, tuli hänen vähän aikaa kevyt olla ja hän tunsi jälleen elämän halua. Hän rupesi miettimään leikkausta, jota hänelle oli esitetty. Elää minä tahdon, puheli hän itsekseen. Vaimonsa tuli häntä onnittelemaan lausuen tavanmukaiset sanat sekä lisäsi, etkös tunnekin itsesi nyt terveemmäksi. Ja katsomatta häneen mutisi potilas, niin kyllä, rouvan puku ja vartalo, kasvojen ilme ja äänensävy. Kaikki puhuivat hänelle samaa, ei tuo ole sitä. Kaikki se, millä olet elänyt ja millä yhä elät, on valhe, on petos, joka pimittää sinulta elämän ja kuoleman. Ja heti kun hän ajatteli, syttyi hänen vihansa, ja vihan mukana tulivat julmat, ruumiilliset tuskat, ja tuskien mukana lähestyvän turmion tunto. Jotakin uutta tuntui tapahtuvan hänen sisäelimissään. Siellä alkoi vääntää ja ampua ja salvata hengitystä. Hänen kasvojensa ilme, kun hän lausui sanat niin kyllä, oli kamala. Sen sanottuaan ja katsoen vaimoansa suoraan silmiin, pyörähti hän, heikkoutensa nähden harvinaisella äkkipikaisuudella vatsalleen ja ärjäsi, menkää pois, jättäkää minut rauhaan. Chapter 12. Tästä hetkestä alkoi tuo 3 päivää yhteen perään kestävä huuto, joka oli niin kamala, että sitä oli mahdotonta 2 ovenkaan taolla kuulematta ilman kauhua. Siinä silmänräpäyksenä, jona hän oli vaimolleen antanut myöntävän vastauksen, oli hän näet ymmärtänyt, että hän on kadotettu, ettei palausta ole, että loppu on tullut, loppu kerrassaan, mutta että epäily jääpi ainiaksi ratkaisematta. Huusi hän eri äänilajeissa. Kerran alettuaan sitä ääntiötä huutaa, huusi hän sitä koko ajan. Kokonaista 3 päivää, joiden kuluessa hän ei tiennyt mitään ajan menosta, huppelehti. Hän siinä mustassa säkissä, jonka pohjaan näkymätön ylivoima häntä painoi. Hän riuhtelehti kuni riuhtelehtii teloittajan kourissa kuolemaan tuomittu, tietäen ettei voi pelastautua, ja hän tunsi kuinka. Hän joka hetki, huolimatta kaikista ponnistuksistaan, syöksyi syöksymistään likemmäksi sitä, mikä häntä kauhistutti. Hän tunsi kidutuksensa aiheutuvan sekä siitä, että hänen on syöksyminen sisään. Tähän mustaan reikään, et vielä enemmän siitä, ettei hän mahdu siitä lävitse. Lävitse mahtumasta taas estää häntä se itsetunto, että hänen elämänsä on ollut hyvä. Juuri tämä elämänsä hyväksyminen, se häntä jarrutti pääsemästä eteenpäin ja vaivasi häntä kaikista enin. Yhtäkkiä sysäsi joku voima häntä rintaan ja kylkeen niin, että hengitys vielä pahemmin salpautui, ja hän syöksyi alas kuiluun, ja siellä kuilun pohjalla hänelle valkeni jotakin. Hänessä tapahtui se, mikä hänessä ennen oli tapahtunut rautatievaunussa, kun luulee kulkevansa eteenpäin, vaan tunteekin ikään kuin rientävänsä takaisinpäin ja sitten yhtäkkiä huomaa todellisen suunnan. Niin, ei mikään ole ollut sitä, sanoi hän itekseen, mutta ei se mitään haittaa. Vielä voipi tehdä sitä. Mitä se on tuo, sitä? Kysyi hän itseltään ja vaikeni äkkiä. Tämä tapahtui 3. päivän lopussa, 2 tuntia ennen hänen kuolemaansa. Samaan aikaan hiipi gimnasistipoikainen isänsä huoneeseen ja meni hänen vuoteensa ääreen. Kuoleva huusi huutamistaan epätoivoisesti huitoen käsillään. Hänen kätensä sattui pojan päähän. Poika tarttui siihen kiinni, likisti huuliaan vasten ja purskahti itkemään. Juuri samalla hetkellä syöksyi Ivan Iljits tuohon kuiluun, huomasi valon, ja hänelle selkeni, ettei hänen elämänsä ollutkaan se kuin olisi pitänyt, mutta että sen vielä saattoi korjata. Hän kysyi itseltään, mikä se on tuo se, ja vaikeni, kuulostellen vastausta. Silloin tunsi hän jonkun suutelevan kättään, ja kun hän silmänsä avasi, näki poikansa seisovan vieressään. Hänen kävi poikaa sääli, vaimonsa lähestyi häntä, kuoleva loi silmänsä myös häneen. Vaimo katsoi häntä suu auki ja pyyhkimättömin kyynelin nenällä ja poskella. Kasvoilla epätoivon ilme. Kuoleva tunsi sääliä myös häntä kohtaan. Niin, minä olen heille vaivaksi, ajatteli hän. He surkuttelevat minua, mutta heille tulee parempi, kun minä kuolen. Hän tahtoi sanoa tämän heille, mutta ei jaksanut saada lausetta suustaan. Mut mitäpä auttaa puhuminen, tässä tarvitaan tekoja, ajatteli hän. Hän viittasi vaimolleen katseellaan poikaan ja sanoi, vie hänet pois. Minun käy sääliksi, sinua myös. Hän tahtoi vielä sanoa anna anteeksi, mutta tulikin sanoneeksi anna mennä ja jaksamatta enää oikaista virhettä, heilautti vain kättään, tietäen, että hänet kyllä ymmärtää se, joka tahtoo. Ja yhtäkkiä hänelle kävi selväksi, että se, mikä häntä oli painanut eikä ollut pois lähtenyt, että se kaikki nyt lähtee pois yhdellä kertaa, 2 haaralta, 10 haaralta, kaikilta haaroilta. Sääli heitä, omaisia. Täytyy tehdä niin, ettei heihin koskisi kipeästi. Vapauttaa heidät ja itsekin vapautua kärsimyksistä. Kuinka suloinen ja yksinkertainen asia, ajatteli hän. Mutta kipu,
Kysyi hän itseltään, mihinkäs se on joutunut. Hohoi, missä sä olet, Kipu? Hän alkoi kuunnella. Kas siellä se on. No, mitäpäs hänestä jäytäköön vain. Mutta kuolema, missä se on? Hän etsi entistä, tuota ainaista kuoleman kauhuaan, eikä sitä löytänyt. Missä se on? Millainen on kuolema? Ei ollutkaan mitään kauhua enää, sen tähden ei ollut kuolemaakaan. Kuoleman asemesta oli valkeus. Sepä ihmeellistä. Sopersi hän äkisti ääneensä. Mikä riemu minun rinnassani. Kaikki tämä tapahtui hänelle yhdessä silmänräpäyksessä, eikä tämän silmänräpäyksen merkitys enää muuksi muuttunut. Läsnä olevien silmissä tosin kesti hänen kuolemankamppailunsa vielä 2 tuntia. Jotakin korahteli hänen rinnassaan, ja tuo lamautunut ruumis vavahteli vielä. Sitten harveni korahtelu ja kuorsaus harvenemistaan. Loppunut, lausui joku hänen vieressään. Hän kuuli nämä sanat ja toisti ne sielussaan. Loppunut on kuolema, sanoi hän itselleen. Sitä ei ole enää. Hän vetäsi ilmaa sisäänsä, pysähtyi kesken henkäystä, oikaisi hen suoraksi ja kuoli. Kirjoitettu 25. maalis. 1886. Olet juuri kuunnellut Leo Tolstoin kertomuksen Kuolema, joka avasi ikkunan ihmisen sisäiseen kamppailuun ja siihen, miten kuoleman todellisuus muovaa ymmärrystämme elämästä. Tolstoi muistuttaa meitä siitä, että kuolema ei ole vain loppu, vaan myös mahdollisuus nähdä olemassaolomme uudessa valossa, sen arvo, syvyys ja merkitys. Toivon, että tämä kertomus rohkaisi sinua pohtimaan omia elämänvalintojasi ja löytämään niistä uudenlaista selkeyttä ja voimaa. Kiitos, että kuuntelit, ja lämpimästi tervetuloa mukaan seuraaviin klassikkoteoksiin kanavallamme Äänikirjat suomeksi.